ovat kentällä. Vierasjoukkueen avauskokoonpano. Numero 8, Kuusisto Olli. 3, Niskala Markku. 5, Toijala Toni. 20, Lauri Padaredin. 22, Rashedi Ajer. 24, Hakan Lari. 28, Kostilainen Roope. 31. Ja tervetuloa Tammu TV:n lähetykseen ottelussa Tampere United vastaan TPT. Sarjan kärkipään kamppailussa sarjan tärkeä kakkosnaudalla Tammu saa vastansa tosiaan paikalliskipoilla ja Amurin Arsenalin. Tänään poikkeuksellisesti lähetyksen aloitan minä, Mika Suonsyre, sinivihreä ääni Manu Haaparainen näyttää juuri saapuvan stadionille hän tästä lähtee mukaan lähetykseen. Tuolla kuuluttamassa kuuluukin tällä hetkellä joukkueiden avauskokoonpanot, joista käytäköön täältäkin käsin lävitse vierailija TPT ensin numerojärjestyksessä. Numerolla 5 pelaa Toni Toijala, numerolla 8 Olli Kuusisto, numerolla 9 Markku Niskala, numerolla 20 Badr Gauini, 22 Majed Rasseri, 24 Lari Hakanen, 28 Roope Kostiainen, 31 Samuel Basmakov, 33 Mikael Paajanen, 36 joukkueen maalivahti Elias Pertonen ja 43 Yasir Al-Darrahi. Ja Tamu puolestaan pelaa tänään seuraavallisessa kokoonpanossa, jos mennään suoraan muodostelemaan, niin maalivahti Juuso Auvisen edessä puolustuslinjassa vasemmalta pelaavat Tuomas Savinainen, kapteeni Eetu Rahkola, Tuomas Alanen ja oikeana puolestana jo totutusti Werneri Uimonen. Keskikentän pohjalla tänään Sassa Popovics ja Riku Oras ja heidän yläpuolellaan Niklas Karatsev. Vasemmassa laidassa Matti Saari, oikealla pitkästä aikaa avauksessa oleva Jussi Rasva ja kärjessä Tuomas Lehti. Kun tervetuloa lähetykseen, eni vielä äänemme Manu Haaparainen. Kyllä, hiukan hengästynyt ääni vielä tässä vaiheessa. Pahoittelut myös sitä saapumisesta, niin sinulle tulin suoraan tuolta junioriturnaus Särkänniemi Kapista. Mutta nyt olen tässä. Minkälaista ottelua, mikä odotat? Millainen vastustaja on TPT? TPT on tosi taitava joukkue. Mä uskon, että he on vielä paljon parempia kuin talvella, koska nämä niin kuin uudet ulkomaalaispelaajat, jotka oli silloin ihan niin kuin puskasta revitty, jos näin sanotaan. Ja silloin tammikuussa heillä on ollut nyt aikaa ja tulokset näyttää, että he on niin kuin saanut pelinsä kuntoon. Heillä on tosi paljon tänään poissaoloja, mutta heilläkin on niin kuin tosi laaja niin kuin materiaali, mikä paljastui, kun tutki tätä. Että viistisen tämmöistä kaveria, joka pelaa paljon niin kuin pois, ja silti heillä on erittäin laadukas avaus, mutta myös penkille löytyy voimaa. Niin siellä on poissaolijoita muun muassa Kotilahtea, on Kauppilaa, Lekkermäkeä, ja tässä muita vielä. Tässä viime hetkellä sieltä jäi sitten pois tämä ulkomaalaispelaaja Zouap, joka on pelannut siellä korkealla omassa maassaan. Ja siis, kyllähän poissaolijoita tietysti meillä on Saari Lauri ja sitten tuo Mehdi Fennanen on kuumeilu ja joutui viime hetkellä jättäytymään pois. Tämä oli niin kuin ihan niin kuin oli aamulla joukkue julkaisessa kokoonpanossa vielä mukana, mutta ei vaan pysty olemaan mukana. Ja siis ilmeisesti Eetu Rahkolasta taas pelaa Toipilaana. Hän on kans kuumeillut tässä viime päivinä. Joo, hän julkistautui tuota kilpailukuntoiseksi ja valmennus hänet voitti. Että juuri näin. Peli alkaa saman tien. Matti Saari ottaa pallon. Tosiaan Saarivelistä tänään vain Matti pelikuntoinen. Lauri tosiaan pitäisi tiedossa olevan aikataulun mukaan olla sitten pelikunnossa tämän kesätauon jälkeen jo Saaren veljeksistä. Ja Matti näköjään ottanut tämän vasemman laidan haltuunsa, missä veljensä Lauri oikeastaan normaalisti on pelannut. Toki viime kotiottelussa Matti enemmän pelasi juuri tätä vasenta laitaa. Ei, anteeksi, viime vierasottelussa Ilveskissoja vastaan tuolla Tammelan legendaarisessa 0-4 voitossa. Juu, Laurille tuli pieni kierukkavamma, että se tähystettiin ja se on sen 2-3 viikkoa sitten pitää hänet sivussa riittätauon jälkeen mukana. Että TPT tosiaan on voittanut tässä ihan yhtä lailla kuin Tamu viime aikoina huomattavan paljon ottanut. TPTkin hiukan vaikean alkukauden jälkeen. Viimeistä 5 ottelussa TPTllä 4 voittoa ja 1 häviö. Ja tämä häviö tuli pallo Iiroille lukemin 4-1, mutta muuten muut vastustajat TPT on pystynyt tässä viime aikoina kukistamaan. Toki Tamukin tässä massiivisessa voittoputkessa, jos sarjaotteluista puhutaan, niin astelee tällä hetkellä. Tutusti Juuso Auvinen siellä kotijoukkueen maalissa. Auvinen tavoittelee täällä ikään kuin vähän Popovicia tällä avauksella. Pallo on kuitenkin sitten Roope Kostiainen. Kostiainen jakaa ylöspäin. Ja Tuomas Alanen suojaa tämän vahvasti yli. Se on arvokas asia Tamulle. Uskotaan nyt, että Eetu on ihan täydessä pelikunnossa, että me saadaan tämä erinomainen topparibarimme Alanen Rahkola pidettyä tässä ottelussa avauksessa. Toki olisi ollut mielenkiintoista nähdä
esimerkiksi Eemi Ruuska tässä avaamassa. Ruuska, joka vielä ei ole oikein peliminuuteille päässyt täällä Pyynikillä. Joo, mielenkiintoinen huomio TPT:n pelaamisesta, että yleensä topparina pelaa numero 5 Toni Toijala pelaa tänään oikeata raitahyökkääjää. Että onneksi on kerinyt omia herra-apustukseni, miten he tulevat pelaamaan käymään läpi, että katsotaan tässä rauhassa heidän muodostelmansa. Mutta näyttäisi olevan Samuel Basmakov ja sitten tämä 43 Ari Dairahi on toppareina. Ja tuolla on sitten puolustuslinjan täydentävät Olli Kuusisto ja olisikohan siellä sitten. Samaan aikaan Jylentillä on hyvän näköinen hyökkäys. Ihan ei tämä keskitys tule omille. Sitten Werneri Uimonen liukuu ton. Saa pidettyä sen. Keskitys kilpistyy puolustuksen ja näin kulmapotkulla jatketaan. Joo, vahva arkutamulta, että semmoinen rentous huoku arkulämmittelystä, että sitä niin kuin aina että lämmittelyn korrelaatio siihen peliesitykseen on aina vaikea lähteä arvioimaan, mutta tämä ottelun alku näyttää, että ollaan kyllä hyvällä jalalla liikkeellä. Siinä oli äsken Kalatsev tätä nousua tekemässä numerolla 15, tosiaan avauskokoonpanoon ja kokoonpanoon ylipäänsä palaava Niklas Kalatsev. Ja Kalatsev siinä kulmalipullekin astelemassa, toki hän saa sinne seurakseen Matti Saaren. Ja itse asiassa Saari nimenomaan tämän kulmaan sitten antaa, siellä ainakin Popovic hyvin luukulla, samoin Tuomas Lehti on siellä luukulla. Tulee kuitenkin tänne taakse Rasvalle. Rasva pääsee kokeilemaan. Hyvin heittäytyy siihen puolustus eteen Rasva. Ei saa pidettyä palloa kentällä ja näin TPT:n Amurin arsenaalin sivurajaheitolla jatketaan. Joo, TPT:llähän on tosi iso kokoinen ryhmä, niin kun tässä katsotaan fyysisesti, että nämä erikoistilanteet jäi mieleen sieltä. Siellä heillä oli kyllä vaikeuksia, niin se on eri pelaajakin kyllä niin heidän omassa päässä, mutta he oli tosi vaarallisia niin yläkerran erikoistilanteissa. Ja sitten niin mikä toinen pelillinen asia, niin heillä teki todella voimakkaita pystyjuoksuja heidän keskikentän keskustan perät, missä meillä oli ongelmia, mistä syntyi heidän maalit. Tarkoitat silloin Pirkkahallin Suomen kapinottelussa, jonka United tosiaan tuossa helmikuussa hoiti 5-2 maaleen lopulta, mutta pelihän oli oikeastaan jonkun verran tasaisempi kuin mitä ne numerot antaa ymmärtää siellä. Ja tosiaan kärkikamppailusta tai hyvin vahvasti nousukamppailusta tämänkin ottelun kohdalla puhutaan. Sarjataulukkohan on semmoinen, että United on kakkosena 24 pisteellä, 6 pistettä jäljessä palloeroja, joka on pelannut 2 ottelua tai muu enemmän. Eli palloerot 11 ottelua 30 pistettä, Unitedilla on 9 ottelusta 24 pistettä, Ilves Kissoilla sitten 11 ottelusta 24. TPT:kin on pelannut vain 9 saman verran kuin Tamu ja on siis sarjataulukossa 4. 21 pisteellä. Eli sarjataulukon 2 ja 4. Molemmat vielä nousukuvioissa mukana olevia seuroja. Erittäin tärkeä, erittäin iso ottelu täällä Pyynikillä. Joo, siis TPT:llähän on samanlainen resepti kuin meillä, että paljon nuoria hyviä rahjakkaita pelaa ja sitten muutama kokeneempi tasapainottamassa sitä, että he sai muun muassa Ilveksestä viime vuonna erittäin hyvän kolmikon Basmakovin ja tuota Paajanen ja Kostiainen. Robe Kostiainen, joka on 5 maalia tällä kaudella paukuttanutkin. Ja muistetaan myös 2 vuoden takaisesta ottelusta täällä Pyynikillä, jossa Tamu kohtasi, silloin nelosessa pelannut Tamu kohtasi Ilveksen kakkosjoukkueen. Ja samalla kun siinä on pientä mylläkän poikassa tuolla Auvisen maalilla, niin Ilves kakkonenhan Kostiaisen 2 maalin siivittävänä täällä otti 1-4 voiton silloin Unitedista. Ja Kostiainen kuitenkin yksi niin kuin Ilveksen kärkijunioreita, että niin kuin on Nyt on hyvän näköinen vastaajakas Kalatsev. Hyvä hyvin jatkaa Saari luukulle, mutta ei ihan tule. Ihan niin hyvä jatko ollut sitten kuitenkaan. Menee maalivahdin syliin, Peltosen syliin. Ja Tuomas Lehti ei siihen aivan ylety. Ja Elias Peltonen on tosiaan tämä TPT-maalivahti, niin kuin oli silloin Pirkkahallissakin helmikuussa. Ja on TPT:n vakiintunut ykkösmaalivahti. Nuori kaveri, 97 syntynyt. Ei vielä siis 20kään. Joo, Pyynikin kentänpito näyttää vähän sille kuin lasten asfalttileikkiä, kun on viidut käytössä, että siis uskomaton määrä on kyllä saatu jefuivoja tänne, että tos molempien 16 rajojen. Samalla tulee hyvä pallo sinne, siinä on numero 5 eli Toni Toijala nimenomaan. Mies, josta juuri tuossa puhuit, normaalisti tuo puolustuslinjassa pelaava, topparina pelaava kaveri, nyt tuossa laidassa, erittäin hyvässä tekopaikassa, mutta pikkasen jää meidän onneksi laukaus piippuun. Ja Unitedin maali säilyy koskemattomina 0-0 tilanteessa, jatketaan täällä Pyynikillä, kun 8 minuuttia on kellossa. Mutta varmaan juuri tällaisia palveluja hänelle haetaan, että itsekin tämmöistä koitanta fyysinen pelaa raidassa tulee tonne keskelle päin, kun toista puolella päästään keskittämään, että hyvin hän siihen tilanteeseen tuli. Popovic jatkoi tuossa äsken, otti hyvin pallon haltuun ja jatkoi Kalatseville. Kalatsev ei kuitenkaan saanut pidettyä palloa hallussa, oli kovasti prässättynä siinä. Hyristetään pallo hyvin numerolta 24 Lari Hakaselta.
Oras Matti Saarelle, joka tosiaan näkee vaihtelee näitä laitoja. Hän on tuolla oikealla nyt, hakee keskitystä, sivuraja heiton hän siitä kotijoukkueelle saa. Joo, pidetään arkuun kuin molemmilta joukkueilta, että nähdään niin kuin hyvää energistä jalkapalloa tällä hetkellä. Oras ei ihan tähän palloon ylety, arvioi vähän tuon pompun väärin. Pallo tulee kuitenkin uudestaan sitten keskelle Popovicille. Popovic saa kentän keskelle sinne tilaa, hiukan kompuroi palloon. Saa kuitenkin viereensä Uimoselle pelattua. Valtteri Uimonen aloittaa tänään penkillä Unitedin kokoonpanossa. Eli Werneri Uimonen veljeksistä tuolla nyt jo totutulla pelipaikallaan. Eli oikeana laita, ei ole oikeana laita puolustajana, se Jussi Rasva vissiin oikeana laita puolustajana. Ei kun on siellä Werneri puolustaa näitä Rasvasta, joita hyökkää. No niin, näin kun myöhässä tulee, niin kaikki opii vielä tässä pelin. Vaihtajien saaren tässä puolta voimakkaan, sinne on vasemmalle. Ja Uimonen etenee sieltä mahtavasti kohti boksia. Saa tuikattua hyvännäköisen laukauksen kohti etukulmaa, mutta pikkusen livahtaa Uimosen hyvän nousun päätteeksi laukaus etunurkasta ohi. Joo, Werneri on parantanut pelaamista todella paljon tuossa kauden mittaan. Tuossa on vähän kritiikkiäkin, ehkä vähän jopa epäilytti, kun ei ollut niin paljon aihetta saada kritiikkiä, mutta hän sai keskikentän pohjaran pelaamista. Oikeana pakkina hän on ollut aivan loistava jo pitkän aikaa. Puolustuslinja on tällä hetkellä erittäin hyvässä kuosissa. Kumpa tällä linjalla, vaikka voitaisiin pelata koko kausi loppuun nyt ilman mitään sen isompia, niin juu, se olisi Savinainen, Hans... No niin, sitten Matti Saari etenee boksiin. Puolustuksen kautta on pelata pallo siinä maaliin, mutta niin vain Aldarrasin sylistä tai reidestä pallo pomppaa yli päätyrajan. Unitedin kulmapotku, kun ottelu on pelattu 10 minuuttia. No, tosi teräviä nämä tämän vastahyökkäykset tässä alussa, mutta on päästänyt muutaman kerran tuonne puolittain linjan taakse ja keskityspaikka, että viimeinen pallo ei ole ihan osunut vielä, mutta tosi terävää tekemistä. Että... Matti Saari, nyt on kulmapotku pahasti epäonnistunut. Onnellakin sen kuitenkin Popovic saa tämän pompun jälkeen. Galatsev hakee sitten hakemus laidasta ilmeisesti Matti Saarta, joka on kuitenkin tullut jo vastaan tähän pallon lähemmäksi. Pallo karkaa yli sivurajan. Joo, TPT pelaa sillä hiukan poikkeuksellisesti täällä normaalisin nähtyyn kohdalla keskushyökkäjä, mikä tekee tästä pelistä avoimempaa ja sitä kautta varmaan tästä tulee näkemään pidempäänkin sitä, että molemmissa päässä tapahtuu sen, että Majeti Rashed, joka viime vuonna pelasi FC Myllypurossa kakkosta Helsingin seudulla, pelaa tuossa Kostiasen kanssa ja vaihtelut, kun piti puttaa auttamaan, kun saadaan Rasvalin juoksupoiluvuodet. Kyllä, Rasva ei tätä ihan tauta. Niin tuo Rashedihan on myöskin maaliin osunut tällä kaudella, taisi olla 2 tai 3 maalia kasassa tämän kauden sarjassa. Roope Kostiainen tosiaan 5 maalilla on TPT:n tämän hetken paras maalintekijä, tai tähän mennessä sarjassa paras maalintekijä. Peltonen sitten laittaa pallon uudestaan peliin pitkällä avauksella, jonka Eetu Rahkola niin kovin tuttuun tapaansa voittaa. Ja Rahkola suojaa myös tämän yli. Tuomas Savinainen pääsee heittämään sivuraihetta. Niin toi puolustuslinjan luetteleminen jäi tuossa joka vaiheeseen, kun pelissä tapahtui. Eli Tuomas Savinainen tosiaan vasemmalla numero 3. Toppareina sitten 5 Rahkola, 22 Alanen ja 20 Werneri Uimonen tuolla oikeana puolustajana. Korkea purkupallo Samuel Basmakovilta. Topparina tosiaan numero 31 Basmakov ja 43 Aldarraji TPT:llä. Rahkola viereen Alaselle, sitten Uimonen. Popovic saa pallon keskellä. Popovic etenee hakee hyvällä pysty idealla Tuomas Lehteä, ihan ei Lehteä pallo tavoita. Popovic saa pallon uudestaan Oras. Matti Saari. Uimonen antaa hyvää painetta siellä laidassa. Lari Hakanen, Ilves-taustainen Lari Hakanen, ei saa palloa kuitenkaan pysymään kentärajojen sisällä. Olisi sillä, että Hakanen ja Rauini tuli Ilves-kissoista. Joo, Ilves-kissoista tuli Hakanen, mutta hän on Ilveksen junnukoulun läpikäynyt. Joo. Pelaaja, edelleenkin nuori kaveri, tuommoinen parikymppinen. Joo. Jätkä. Tuossa pienellä flipperillä palloitaan mun kulmapotkat, että... 11 minuuttia pelattu.
Joo, Unitedin taitaa olla jo kolmas kulmapotku tosiaan, niin kuin kenttäkulutuskin asian vahvistaa, niin kolmas kulmapotku. Ja onko Kalatsevin vuoro tällä kertaa antaa? Ihan onnistuneita ei nuo Saaren kulmat ole olleet. Hyvin on Unitedin saanut paineen niin kuin tällä päässä. Oikeastaan aina oli se Toijalan paikka, mitä TPT on saanut toistaiseksi luotua. Kalatsevin pallo tulee Aldarajin päähän. On kyllä mahtava pomppu kaverille, että oli todella korkeaa. Joo, ja iso mies kunhan vielä on, niin hän nämä pääpallot varmasti hyvällä prosentilla vie. Siinä välillä kun maalivahti hakee palloa, voidaan vihdoinkin valmis TPT-formaatio käydä läpi. Eli siellä on tosiaan Elias Peretonen maalissa, puolustusliinja vasemmalta, Kavoraina, Markku Niskala, tai oikeastaan on turha sanoa Kavoraina, kun kaksi peliä kalossa ja 7 TPT, mutta kuitenkin Helga Peretonen. Sitten tosiaan Ali Darjasi ja Basmakov toppareina ja Ouli Kuusista oikeana puolustajana. Puolustajana Pajanen ja Hakanen keskikentän pohjalla, Rauiini numero 20 vasemmassa raidassa, Toijara tosiaan täällä oikeassa raidassa ja Kostianen ja Rasheri pelaavat tuo hyökkäyksessä. Niin tämmönen mielenkiintoinen 4-4-2, joka on tuo Eurokisoissa niin tuntunut tekemään kovastikin comebackia. Comebackia, niin tää aina muuttuu, että 5 vuotta sitten puhuttu, että 4-4-2 on kuollut muodostelma, mutta niin vaan. Muodostelmat heitetään roskakoppaa, lähdetään pelaamaan jalkapalloa, niin se on totta kai aina joukkue. Vahvuuksien mukaan varmaan heidätkin poissaolot muokkaa tietyllä tapaa sitä, että mitä oli tänään niin kuin valittavissa. Popovic tulee hyvin tuohon väliin, ei saa kuitenkaan palloa ihan omille pelottua päättäväisesti. Hän kuitenkin purkaa ton orastavan tilanteen. Juuso Auvisen maalipotkulla jatketaan. Tyynikillä 13 minuuttia pelattu kärkiottelua ja paikallisottelua Tampereen Unitedin ja TPT:n välillä 0-0 lukemissa. Sitkeästi mennään varsinaisia todella vaarallisia maalipaikkoja. Ei ottelussa vielä ole nähty oikeastaan tuo Toni Toijalan paikka. TPT:n paikan poikainen on tämän ottelun tähän asti vaarallisin tilanne. No olihan siinä se meidänkin puolelta uimosen hieno nousu, jonka kerkesi jo tosiaan tässä hetkeksi unohtaa. Nyt tulee Oras nostaa hyvännäköisen. Rasva ei ihan tähän. Tosiaan, niin kuin Mika äsken sanoi, niin Rasva ja Saari näyttävät näitä laitoja vaihtelevan. Tosin on nyt kyllä niin, että Rasva on pitkäksikin aika jäänyt jo tänne vasemmalle. Numero 7 pelaava Jussi Rasva ja numero 21 Matti Saari sitten pelaa oikeana laitana. Ainakin juuri tällä hetkellä. Rahkolan tavaramerkki puolenvaihto, tai hiukan matalampi versio, tulee kuitenkin Saarelle. Sitten Uimonen nousee siitä sivusta mukaan hyökkäykseen. Hieno jatko Kalatseville. Kalatsev! Tämä tiputus menee hiukan yli maalin. Loistava hyökkäys, nopea hyökkäyksen lähtö. Hienoa kombinaatiopelaamista oikealla laidalla. Ainoa mikä jää hiukan vajaksi on Kalatsevin viimeistä yritys, jossa siinäkin idea on kyllä aivan mainiosti. Pikkusen karkaa yli ylärimaan ja näin 0-0 lukemat säilyvät. Joo, mä oon saatu Werneri tosi hyvin hyökkäyksen mukaan, tuossa Savinainen ei ole paljon lähtenyt nousemaan vasemmalta puolelta, mutta Werneri tulee jatkuvasti tuolta oikealta niin tosi hyviä hyökkäyksiä saatu sieltä kautta. Kostiasen edestä sitten Eetu Rahkola vei pallon. Kalatsev tulee hyvin antamaan takapainetta tähän tilanteeseen, sitten Oras tulee lopulta ulos pallon kanssa toista sumpusta. Uimosen avaus hiukan epäonnistuu, pallo kuitenkin uudestaan flipperin jälkeen Popovicilla. Savinainen nousee nyt mukaan hyökkäykseen. Savinainen näkee ihan oikein Rasvan täällä vasemmalla. Rasva saa jalan vapaaksi keskityksen lähtemään, mutta hiukan siihen pääsee puolustusväliin. Nimenomaan Kuusisto. Popovic ei tällä kertaa onnistu aivan haltuunotto Popovicilta. Ei jäädä TP-käyttäänkään mitään riskejä omassa päässä. Kaikki pomppupallot pyritään niin poistamaan kyllä nopeeta. Että mikä tietysti järkevää onkin, että Rashidi antaa sitten siellä painetta Uimoselle, jonka avaus tulee kuitenkin Kalatsevin päähän. Hyvin Tuomas Lehti taistelee sen omille jatkopallon. Nyt Rasva. Nyt menettää Rasva pahan näköisesti Olli Kuusistolle. Olli Kuusisto pääsee juoksemaan kohti Rahkolaa ja linjaa. Laittaa keskityksen, mutta siellä on kuin onkin vaaleatukkainen numero 28 Roope Kostiainen. Ilveksestä tuttu maalipyssy. Ehtinyt paissioon. No tuon itse siis korjataan kerran palloirrospelijäkeen ensimmäinen avoin peli Pyynikillä. Ei minkäänmoista hajuakaan siitä, että TPT yrittäisi bussia pelata. Tämä on niin ensimmäinen tämmöinen avoin peli, missä mennään päästä päähän. Niin hieno katsella. Viihdyttävä jalkapallo on nähty ensimmäiset 16 minuuttia. Totta tosiaan täällä pilvisessä, mutta erinomaisessa jalkapallosäässä. Lauiini sitten Bar Lauiini, joka pelaa tuolla vasemmalla. Pelasi palloa alaspäin. Nyt jo Kostiainen pyörähtää nätisti kyllä vapaaksi meidän puolustukselta tuossa tai keskikentältä tuossa
kentän keskellä. Hienosti kuitenkin tulee Eetu Rahkola katkaisemaan jälleen kerran tämän hyökkäyksen. Oli Lari Hakanen etenemässä numero 24. Rahkola kuitenkin näytti siinä jälleen, kuka on tuolla Junettin alakerrassa se isäntä. Hienoa, että Eetu on pelikunnossa tähän otteluun. Tuossa oli paljon samaa, mitä meillä tapahtui, että tiputetaan ja orasivaksi ei pysty. Ne oli Hakasen vuoden mennä pystyyn, mutta onneksi sai tosiaan Rahkola katkaistua. Joo, siinä tosiaan sitä tilannetta edelsi Roope Kostiaisen loistava harhautus tuossa keskialueella, millä hän pelasi sitten tämän tilan Hakaselle. Kostiainen on vaarallinen, hyvä pelaaja. Kostiainen on paljon samankainen pelaaja kuin mitä meidän Mehdi Fennanen, että isokokoinen vahva pystyy suojaan ja kombinoimaan, että on kyllä hyvä jalkapalloilija. Fennanen, joka tosiaan, niin kuin tosi mainittiinkin, niin valitettavasti tänään puuttuu kokoonpanosta hyvin, koko ajan paremmin ja paremmin pelannut Mehdi Fennanen on kuumeillut tässä viime päivinä ja sen takia ei tänään pysty joukkuetta auttamaan. Nyt lähtee Rahkolan avaus vähän mihin sattuu. Tästä kuitenkin selvitään vastavuoroisella harhasyötällä. Sitten Rahkolan kukkupallo, jonka Savinainen nätisti voittaa pidempää kaveria vastaan. Kaveri, joka on numero 8, Olli Kuusisto, joka nyt juuri heittää pallon sisään. Ja nyt on Kostiaisella tilaa. Rahkola ehtii sen kuitenkin eteen. Kostiainen pelaa kuitenkin viereensä. Sitten ottaa alaukaisupaikan numero 5, eli juurikin tämä Toni Toijala, jolla jo aiemminkin paikka oli. Tälläkään kertaa Toijala ihan saa semmoista laukausta kuin olisi varmaan halunnut. Hyvin jälleen Kostiainen tämän tilanteen hänelle pelasi. Ja kuitenkin tämmöisiä suoraviivaisia yksinkertaisia ratkaisuja. Siinä saatiin taas laukausmaalia kohti, joka taitaa olla ottelussa ensimmäinen luokkaan. Että se on kuitenkin aina ensimmäinen askel maalintekoon, että saadaan laukauksia sinne vastaan maalivahdin todistettavaksi. Niin oli sitä sanomassa, että meillä on tänään ensimmäistä kertaa mahdollisesti kolmosessa jälkeen Ali Korjonen. Tähän on meillä jo penkillä tänään. Että kyllä. Kohdistuu iso mielenkiinto niin kuin häneen niin kuin totta kai. Kyllä Alia olisi todella nättiä nähdä tänään myös tuolla kentän puolella. Hieno juttu, että hän on tästä todella pahan näköisestä jalkavammastaan, mikä siinä Suomen Cupin ottelussa TPS vastaan tuli, niin on toipunut nyt sitten jo pelikunto näinkin pian. Jos TPT-vaihtopenkiltä otetaan muutama nosto, niin siellähän on meille kovastikin tuttu Tommi Lehtimäki. Viime vuonna 23 maalia meille tehnyt peloa ja viime pelissä taas päästä irti olematta kertaa TPT-paidassa. Sitten tämmönen, kunkohan tämä nyt sanotaan, Amin Joe on nähnyt hänen peloa, vaan hän on todella taitava ja tekninen peloa. Että niinku, ja muutenkin heillä on niinku melkein täyspenkki, kuten nyt on Pirkulunti siellä. Ja, että niinku, ja ei kummallakaan niinku kapeuteen missään nimessä tämä tänään kaadu. Uimonen, anteeksi Saari. Saari on pallossa. Ei tavoita aivan Tuomas Lehteä. Tämä suoraviivainen syöttöyritys. Lehti oli siinä oikeastaan aika lailla pidettynä, eikä pystynyt syöttöä oikeastaan millään lailla ottamaan haltuun. Joo, se on Lehdellä vaikea tilanne kahden topparin kesken, mutta kun hän on heitä sitonut, niin Niklas Kaletsevi on saanut yllättävänkin paljon palloa tässä kymppipaikalla. Joo, siinä olisi Uimonen ehkä voinut katsoa jonkun toisen, kenelle syöttää. Alanen, Matti Saari. Ei aivan tavoita rasvaa tämä Saaren nosto kohti laitaa. Joo, tämmöinen puolipitkä avaaminen on muodostunut meidän hyvin tyypilliseksi täällä Pyynikirja. Se on ihan kuin selkeästi yksimäärin pelitaus. Tossakin äsken oli Oras Koratsev, rasva Saari. Viisi miestä oli tuolla linjassa odottamassa semmoista 30 metrin syöttöä, että sitä ei pyritäkään lähteä niin hieromalle lyhyt syötön kautta tuossa keskellä, ainakaan niin jatkuvalle syötölle. Ja se on niin osoittautunut toimivaksi kauden aikana. Joo, kyllä Unitedilla on ollut monenlaisia niin hyökkäämisen tapoja ja hyökkäyksen lähtemisen tapoja. Sitä tässä pelissä mun mielestä niin on ollut erityisen ilo seurata tällä kaudella. Kyllä, ehdottomasti sitä joukkue pystyy monipuoliseen pelaamiseen. Popovic jälleen hyvin. Popovic on voittanut näitä pääpalloja tänään aika miehekkäästi. Tästä sitten jälkitilanteesta kuitenkin TPT:n vapaapotku. Siellä taisi Riku Oras olla pienen rikkeen tekijänä. Aldarrasi laittaa avauksen laitaan, keskityspallo tavoittelee sillä luukulla Rasedi FC Myllypurosta tosiaan pääkaupunkiseudulta tänne siirtynyt. Rasedi ei kuitenkaan tähän yllätys, sillä meidän puolustuksemme pääsi hyvin väliin. Joo, tämä Markku Niskala on usein nähty oikeana raitahyökkäjänä pelannut vasempana puolustajana, että oletettua onkin, että hänellä on vahvuuksia ylöspäin pelaamisessa ja tietysti moni pelaaja pystyy pelaamaan montaa pelipaikkaa.
Niin mutu tuntuma on, että kun heillä on näitä poissaavia, niin ne on keskittynyt jonkin verran tuonne puolustuspäähän, koska myös tämä niin kuin Basmakovi on nähty joskus keskikentällä, toki pelaa enimmäkseen linjassa, mutta hyvän linjan ovat saaneet kuitenkin. Hyvän näköinen kombinaatio sen jälleen, ihan Tuomas Lehti ehdi tähän pallon. Siinä on hyvin Basmakov suojaamassa pallon maalivahti Elias Peltoselle saakka. Niin Markku Niskala, siis numero 9, joka tuossa äsken TPT-hyökkäyksessä oli tuo päätyyn noussut ja sieltä keskityksen laittanut pelaaja. Juppe käy tässä Lauinin alapuolella vasempana puolustaa. Joo, Lauini siis numero 20, Ilvestaustaisia pelaajia hänkin. Sitten Matti Saari etenee mahtavasti keskelle, mutta ei ihan kilpistyy siihen viime metreillä tämä hyökkäys kuusistoon. Kuusisto tulee siihen väliin. Nyt Toijala sitten etenemässä tällä laidalla. Rahkola kuitenkin väliin. Savinainen aikamoista päästä päähän menoa tällä hetkellä. Kalatsev, Popovic. Vähän huilun heitä. Rasva ei ole paitsiossa tässä tilanteessa. Siellä muita pelaajia oli paitsioasemassa, mutta Rasva ei kuitenkaan saa pelattua ennen kuin nyt pallon Kalatseville. Sitten rauhoittava syöttö Werneri Uimoselle. Uimonen valitsee alakerran kautta kierrättämisen. Tämä tämmöinen rauhallinen pallonsiirtely, hidas hyökkääminen on myöskin Unitedin pelin ihan keskeinen elementti ollut tässä alkaudessa. Nyt Rahkola jälleen puolen vaihtoyritys tuonne kohti Uimosta. Tästä kuitenkin pääsee iskemään sitten TPT-vuorostaan vastaan. On hyvä saada muutama rauhallinen syöttö, että niin hyökkäävät pelät saa tarjottua jotain juoksua, että jos jokainen syöttö menee uudestaan pystyn, se ei enää ketään kenelle syötettäisi. Rahkolan purku tulee Toijalan jalkaan. Rahkola uudestaan. Anteeksi, Alanen. Alanen löytää sitten hyvin Savinaisen. Pääseekö Savinainen 16? Oi, pääsee! Savinainen etenee ja laittaa pallon hiukan ohi takanurkan. Oli jo muutamassa, että laittaa pallon maaliin. Mutta niin vain se kierre vie pallon kuitenkin Savinaisen erinomaisen nousun jälkeen ohi takanurkasta. Valitettavasti 0-0 säilyy tulosta, kun 23 minuuttia on Pyynikillä pelattu. Mutta olipa loistava nousu Savinaiselta. Hän vei siinä numero 8 Olli Kuusisto aivan miten halusi. Joo, Kuusisto yritti repiä vielä paidasta, mutta niin kuin, koska oli niin selkeä maalipaikka, eikä se ei kerinnyt rikkomaan omaksi onnekseen tilanteessa. Et oli kyllä just tommonen niin kuin läheltä annettu pystypallo, johon niin kuin se epätodennäköisin pelaaja vasen raitapuolustaja juoksi läpitte, niin hyvää pelaamista. Toki Savinaisen tapauksessa ei ole mikään kaikkein epätodennäköisin pelaaja. Hänhän on hyvä tekemään näitä nousuja. Kyllä. Hakanen. Hakasen jalasta pallo yli sivurajan tuonne aurinkokatsomoon, jossa ilahduttavasti on tänään myös ihmisiä. Ja hyvinhän tänne Pyynikille muutenkin jo jälleenkin sanotaan se nyt, kun se ei välttämättä kamerasta näyttää pääkatsomoon, niin erinomaisesti jälleen tullut tähän kärkiotteluun tamperelaisia seuraamaan kolmosen huipputason futista. Popovic. Rasva ei ihan ehdi. Peltonen on siinä ensimmäisenä tässä pystypallossa. Hyvin on Rasva ja Savinainen nyt tässä viime hetkellä muodostaneet vaara-elementin täällä vasemmalla laidalla. Kalatsevin jatkoa aivan Rasvaa tavoita. Kyllä jos tätä tahtia saadaan luotua tuollaisia puolipaikkoja, niin kyllä se jossain kohtaa herähtää. Että nyt TPTn kannalta niin kuin heidän ehkä jollain tapaa pitäisi saada mennä tuota syöttämistä pois, mutta nyt tulee jatkuvaan tämmöisiä niin kuin puolivaarallisia paikkoja. Ei nyt ihan varsinaisia vaarapaikkoja, mutta niitäkin on kyllä kolme. Että Kalatse vei siinä tätä Alasen pitkää avausta tavoittanut. Elias Peltonen varmasti nappasi sen syliinsä. Nyt on sitten vastahyökkäyspaikkaa vuorostaan valkopäätänsä vierasjoukkueella. Sitten kuitenkin lähtee jo Savinaisen purkupallo aina tuonne TPT-vaihtopenkkiä päin saakka. Sitä kautta saa TPT mahdollisuutta nostaa vähän pakkaan noihin hyökkäyksiin, jos saatu kuin kahta pelaajaa kerrallaan, mitä takia ne ei ole ollut tässä vaareissa. Onko tässä nyt islantihenkinen sivurajakuvio sitten tulossa? En tiedä, mistä tätä ajatellaan nyt heittää, koska se pallo mielestäni meni kyllä yli rajan aika paljon tuota alempaa. Katsotaas. Kyllä Kuusisto aikoo tästä ihan, Olli Kuusisto tästä ihan hyökkäyspäin erikoistilanteita. Ehkä se sitten ilmassa meni jo tuossa kohtaa yli. Joo, voi joo. Ja Kuusistolla on tosiaan tämmöinen hyvin pitkä linko. Jää pyörimään sinne luukulle, onneksi kuitenkaan siitä ei sen vaaraisempaa seuraa. Juuso Auvinen vangitsee tämän pallon varmasti. Auvinen, joka niin kuin viime lähetyksessä puhuttiin, niin on hyvin vähillä töillä koko kesän oikeastaan ollut tuolla tammumaalilla.
se on mielenkiintoinen ja joskus vähän vaikeakin tilanne maalivahdille, että siellä on aika vähän sitten sitä torjuttavaa. Rasva. Tähän tulee Kuusisto voimakkaasti. Unitedin erikoistilanteella puolestaan jatketaan hyökkäyspään sivurajan heitolla. Näyttäisi vähän siltä, että tuon Toijeren Jarkamokos ei riitä suojaan tuota Kuusistoa. Tämä raita on pikkasen heidän vuotanut siitä. Ehkä enemmän siitä syystä kuin siitä, että raitapuolusta itse olisi niin paljon ongelmissa. Että kääntöpuolen aina ison niin siihen fysiikkaan sitten monesti se niin pienempi on jarkanopeus. Toki molemmatkin laidat on olleet, nimenomaan laidat. Unitedin se hyökkäysase tässä ottelussa, tai sitten taas vastaavasti tällä kertaa vähemmän on tuosta keskeltä esimerkiksi normaalisti hyvinkin dominoiva Riku Oraksen kautta peliä pystytty tekemään. Kyllä meillä on tänään kuitenkin tuossa erittäin voimakas keskusta, että tietysti heillä on nyt erilainen tehtävä, kun he jakaa enemmän palloa. Savinaisen heiton jälkitilanteesta seuraa uusi. Savinaisen heitto nyt jo ihan tuolta kulmalipun tuntumasta. Savinaisen linko lähtee nyt pitkänä, jää pyörimään. Muuten ei aivan Jussi Rasva tavoita tätä poispäin menossa olevaa palloa. Unitedin paine kuitenkin jatkuu. Savinainen jälleen. Kalatsev leikannut sinne vasemmalle. Ja yhäkin paine saadaan pysymään ihan oikeassa päässä meidän näkökulmastamme. Ihan hyvää peliä sinipaidolta on nähty tämä ensimmäinen 28 minuuttia, vaikka numerot 0-0 ovatkin. Kalatsev ihan ei keskitys kierry tarpeeksi Tuomas Lehteä tavoittaakseen, menee suoraan Elias Peltosen syliin. Rahkalalta jälleen varma katko, Savinainen, Popovic, Kalatsev. Kalatsevin hyvän näköinen pallo. Ihan ei saa vangittua Peltonen tätä ja siihen ei aivan myöskään. Kuka se nyt on noussut, Oras vai Matti Saari? Oras nimenomaan on noussut tuohon. Ei aivan tätä keskitystä tavoita. Joo, TPT ei nyt pärjää lainkaan pallollisessa pelissä, että he joutuu koko ajan peraamaan pitkään. Että nyt on Kostiainen sitten vaarallinen. Kostiainen tällä kertaa ei syöttö ihan ole kovuudeltaan aiotun kaltainen. Näin Lari Hakanen ei siihen ehdi, vaan siihen ehtii Juuso Auvinen. Siilinjärveltä viime talvena Unitediin siirtynyt joukkueen nykyinen ykkösmaalivahti. Hakanen on fyysisesti tosi vahva, vaikka ei mikään niinku kauhean iso perä. Ihastelin samaa jo tuolla siinä Suomen Cupin ottelussa. Hän niinku todella voimakkaasti vääntää näissä tilanteissa. Rasva. Rasva jäi muutaman minuutin peliajalle tuossa Tammelan ottelussa viime kauden seuraansa Ilveskissoja vastaan. Nyt kuitenkin Rasva, mielenkiintoista nähdä tässä avauksessa. Avauksen paikka tietysti auennut pitkälti Lauri Saaren loukkaantumisen takia, mutta jos harjoituksessa saatujen tietojen mukaan hän on ollut todella hyvä viime viikot siellä. Ja varsin piirteästi hän on tämän ottelun myös aloittanut. Kyllä. Tietysti peräs viime vuonna suhteellisen säännöllisesti kakkosdivisioonan sitten Ruuhiskolmossa muutenkin noin lähtökohtaisesti pärjäävän. Eikä vaan niin kova kilpailuita lähteä näistä paikoista, että Saaren veljekset on ottanut aika omikseen noita aitoja. Siitähän se nimenomaan kertoo, että kilpailutilanne on kolmas divisioonan joukkueella aika poikkeuksellinen. Että Jussi Rasvakin on näin vähälle peliajalle tällaisilla viime aikojen meriteillä jäänyt. Tai meriteillähän niitä tuskin tuolla, niin kuin Mäkelä jakaa näitä peliaikoja. Kyllä. Kostiainen nyt sitten tulossa vahvasti. Kostiainen kuljettaa. Ja siihen tulee Rahkola erittäin hienosti välin. Todella tärkeä, hyvä katko. Saa ansaitut aplodit kotiyleisöltä. Hakanen pallossa jo sitten. Ennen ottelua todettiin, että sarjan kärkinelikossa on varmaan aivan poikkeuksen määrä kakkosessa ja korkeammalla pelänä näitä pelää, mitä on ikinä kolmosessa nähty, koska tässä on niin oikeastaan kärkinelikon jokainen pelaaja on pelannut ylempänä kuin kolmosessa jossain kohtaa uransa. Että tämä on niin poikkeusvahva kolmonen tänä vuonna. Kaikkien aikojen kolmonen, sanoisitko? No. Usein kuultu termi, mutta ei se nyt kauhean kaukana totuudesta voi tänä vuonna olla täällä Tampere Satakunnan kolmosessa. 96, kun itse debytoin kolmosessa, niin sen ajan paras, ihan heittämällä, että viimeisen 20 vuoden ajan paras kolmonen ainakin. Matti Saari, nyt on hyvännäköinen Unitedin hyökkäys muuten tulossa. Saari ajaa boksiin! Saari! Ei saa Lehti ihan palloa, kuitenkin Kalatseville saatan toimitettua. Siellä on kuitenkin pieni kopautus tullut valitettavasti.
TPT:n kaveria jaloille ja näin lupaavan näköinen hyökkäys päättyi siihen. Joo. Hyvä nousu jälleen. Lehti lähti kaivaan palloa hänen takaansa, varmaan samalla kun potkas pallon omille, niin samalla potkasi jalkaan. Mutta etenkin vahvaa ottaa Jymättiri pitää tätä ottakoa näpissään. Mutta, niin. Hienosti tuli Matti Saari oikealta laidalta läpi ja luikerteli sitten vielä niin kuin sivuttaissuunnassa boksiin sieltä. Se oli vaarallisen näköinen nousu. Savinaisen purkupallo aina Elias Peltoselle saakka. Ja se on raskassa TPT:n puolustuksessa, kun koko ajan joutuu juoksemaan niin kuin tätä kovia spurttaamaan maaliaan kohti. Ettei se ainoastaan kuluta hyökkääviä peroja. Toivotaan nyt, että se jossain kohtaa näkyy nimenomaan vierasjoukkueen otteissa sitten nämä otetut spurtit. Ehden jatko ei päällä, ei aivan tuossa onnistu. Popovic sitten hyvä ajatus ja myös hyvä toteutus tavoittaa Saaren tällä pallolla. Saari saa siitä hankittua Jyrätille hyvän taistelunsa, hyvän tsemppaamisensa jälkeen kulmapotkun. Mahtavaa pelaamista minun mielestäni Matti Saarelta nämä ensimmäiset 32 minuuttia. Ja kyllähän tämä nimi hukkui juurikin sopivasti, mutta Markku Niskola, joka tosiaan minun tietojeni mukaan on enemmän keskikentän raitaperää, niin hänen nopeus riittää, mutta kyllähän on ollut vaikutuksia lukea noita palloja. Että Saari sitten kulmanpotkussa Rashedi laskenut purkamaan tuon tilanteen. Nyt on sitten nopea vastahyökkäyksen paikka. Mikael Paajanen oli siinä lyhyesti pallossa. Nyt kuitenkin jo Jussi Rasva laittamassa sitä tuonne meidän hyökkäyspäätyimme Popovic. Saari Oras. Oras jää alaspäin. Kalatsev saa laukauspaikan. Pikkasen tämän sijoituksen ja pommin välimuoto kuitenkin sitten karkaa yli maalin. Vähän taisi pallo pomppia siinä, että ne näytti siitä, että ne oli vaikeuksia sieltä kontrolliin laukaustaan. Englanninkielinen kommentoi pois käytöstä. Joo, suljimme tässä, jos ihmettelette tätä mystistä kolinaa, niin suljimme selostuskopin oven. Täällä on niin paljon yleisöä kerta kaikkiaan, että toi puheen sorina alkoi käydä tämän lähetyksen kannalta häiritseväksi. Nyt ei kuulu enää mitään. Niin, mielenkiintoinen peroja tämä Elias Pertonen, TPT:n maalivahti, että olen kuullut, että hänellä on oma henkilökohtainen valmentaja. Hän todella satsaa tähän lajiin ja tosiaan on nuori perään 97 on syntynyt. Että erittäin hyvä ja erittäin aktiivinen maalivahti, että mielestäni isoimmat ongelmat on siinä, että pitää oppia lukemaan, mitä kokemus sitten kertoo, että mihin palloon mennään, mihin ei. Että nykyään hän niin kuin ihan kaikki pallot, mitä boksiin tulee, niin hänkin niihin menee, että vielä ei ole tullut virheitä, ei välttämättä tässä pelissä tule, mutta se on hänen helma syntinsä ollut. Että tietysti näin tamukaisin räpi ei haittaisi, vaikka nähtäisiin nyt ohijuoksu tässäkin ottelussa. Werneri Uimonen suuntaa tämän katkon hyvin Matti Saarelle. Uimonen uudestaan. Alanen. Werneri Uimonen. Sasha Popovic tässä hyvin välissä pitää pallon nätisti. Ei ihan onnistu kuitenkaan pitämään toi jalapäänsä siihen väliin. Sitten Kostiainen. Rahkola menettää siinä, kun joutuu yksin kahta vastaan. Tässä tilanteessa kuitenkin tuota Toijala tavoitteleva syöttö lähtee sen verran myöhään, tämä Maija Drasedin syöttö, että Toijala on ehtinyt tilanteessa paitsioon, eikä sen takia lähde spurttaamaankaan tuohon. Se oli ensimmäinen kaksinkamppailu, jonka Rahkola hävinnyt tässä, että hän on jälleen kerran aivan loistava tuo puolustuslinjassa. Niin, vai lasketaanko se kaksinkamppailuksi, jos siinä on 2-3 vastustajan pelaajaa? jonkin muoinen sen henkinen, kamppailuhenkinen tilanne kuitenkin. Kalatseville aivan loistavasti jäi koukkuun toi vaikea pallo. Ja sitten on Oras jo pallossa. Saari. Hyvä nosto luukulle, pikkusen tuo yli Kalatsev. Kalatsev katsoo, kelle syöttäisi. Ja menee Tuomas Lehden jalkojen kautta sisään.
loistava oivallus, jos tämä oli tarkoitus, että Niklas Kalatsev syöttää niin kovaa, oikeastaan lehdelle, että yritti, se pomppaa hänen jaloistaan. Yritti ampua joko pakin tai lehden jalkojen kautta maaliin, koska siis... Nerokasta! Nerokasta! Erikoinen biljardin maali, joka merkitään Tuomas Lehden nimiin. Niklas Kalatsevan tämä järjesti. Loistava jälleen Matti Saaren ja Riku Oraksen kombinaatiopelaaminen johti tähän tilanteeseen. Pikkasen Saaren keskitys karkasi, mutta Kalatsev haki pallon päätorajalta, katsoi, että siinä on lehti maalin edessä ja pisti pallon hänen kauttaan maaliin. Tuomas Lehden maali, joka on hänelle tämän kauden, katsotaanpas tilastovihostamme, kuudes. Ja hän nousee tällä Alasen ja Kalatsevin rinnalla jakamaan meidän maalipörssin kakkossia. Riku Oras sitä johtaa 7 mailla. United johtaa riemukkaasti Pyynikillä 36 minuutin jälkeen 1-0. Tämä Kalatsevin Pepihän on ollut meidän ehdottomia voimahaamoja. Hän oli tuossa poissa yhden pelin välissä, mutta on 7 ottelua, 5+6 tehot. Ja tossakin hän niin otti tuossa taskussa toppariteen edessä koukkuun päänsä yli tippuvan pallon, syötti Saaren puolittain läpi, haki epäonnistuneen keskityksen ja järjesti sen kaverin jalkojen kautta maaliin. Että niin todella dynaamista pelaamista. Tämä on niin erinomaiseen kuntoon päästä tässä kauden mittaan. On totta, että Niklas Pepi Kalatsev on ollut tämän alkukauden aivan maaginen. Muistan, kun hän marraskuussa oli ensimmäinen kontakti hänen kanssaan. Kun nyt tulee... Kalatsevin pallon jälleen. Nyt ei ihan lehteä tavoita. Saako lehti painittua sitä ohi? Ei pysty, vaan siinä on hyvin Aldarraji välissä. Sitten Jussi Rasva rikkoo tullessaan tilanteeseen kovaa samalla. Numero 33 Mikael Paajasta. Niin, oliko sulla Kalatsev-aiheinen jutustelu vielä kesken? Tosiaan, kun Kalatsev oli 2 vuoden tauko pelaamisesta, että kun ensimmäistä kertaa hänen kanssaan keskustelin, hän sanoi, että jos hänestä nyt jotain hyötyä tälle joukkueelle vielä olisi, niin hän kiinnostaisi tulla ehkä kenties harjoittelemaan, ja siitä se lähti sitten, ja on kyllä saatu tasan niin hyvä pelaajalta kuin mitä toivottiin saavamme, että on kyllä ollut ihan loistavaa. Kalatsev tosiaan niille, jotka eivät tiedä, moni nyt varmasti tietääkin, mutta siis parhaimmillaan liigaakin pelannut yhden kauden tuolla KTP:ssä. Tästä on toki jo aikaa, että hänen uraansa on sitten nämä vammat, niin kuin sanoit, niin varjostaneet tässä parina viime vuonna hyvinkin ratkaisevasti. Mutta kyllähän hän on todellinen luksuspelaaja tänne kolmosen tasolle. Joo, semmoinen toinen tarina. Nyt on Popovicin loistava syöttö, Matti Saari on puolittain läpi, Saari etenee boksiin, Saari viereen vielä siihen kanssa, mitä Kalatsev vetää vapaasta paikasta yli. Tämä on tämä legendaarinen kommentaattorin kirous, että juuri kun olet hekuttanut pelaajaa, niin eiköhän sitten laita avopaikasta yli. Mutta loistava pystypallo. Popovicilta saadaan jälleen erinomainen vahva juoksu. Ja maagisesti hän näkee vielä vieressään Kalatsevin, mutta tällä kertaa Kalatsevin kosketus sitten ei ollut niin erinomainen. Hän vetää pallon voimalla yli maalin. 1-0 säilyy taululla, kun 39 minuuttia on taulussa, eli ensimmäinen puoli aika vähitellen lähenee loppuaan. Saaren ihan turha liputus muuta ja vihellys siinä. Kyllä podcastiin siis jarkain rahkoja ja rahkoja. Kyllä, mutta... Tietysti meillä oli pallo. Niin, että... sitä tarkoitan. Mutta kukaan ei pysy tällä Matti Saaren perässä. Hän on monta yrittänyt kilpajuoksua vetää, että tossakin Darrasi veti niin paljon nyppipaidassa, kun vaan niin sääntöjen mukaan on mitään tulkittavissa, että saa tehdä. Ja siltikään mies ei hidastunut. Että niin kuin, hän on niin nopea pelaaja ja niin hyvä menee ohitte näistä tilanteista. Hän on ollut Kalatsevin ohella niin tämän ottelun alun selviä voimahaamoja varsinkin hyökkäyssuuntaan. Tämän Elias Peltosen osoitteettoman avauksen suojaa yli Werneri Uimonen. Alanen sitten ahdistettunakin pelaa pallon Popovicille. Uimonen uudestaan. Kalatsev tulee hyvin hakemaan alhaalta. Alanen voittaa kun voittaa tuon kaksinkamppailun. Sitten Oras. Oraksen hieno haku Rasva. Ei lähde etenemään tuolta laidan kautta, leikkaa keskelle. Löytääkö Matti Saaren? Pikkasen taitaa liian pitkäksi kyllä mennä tämän puolen vaihto. Kiitos Rasvalla. Saari haki sitten vielä kuvan. Ai siitä tuli tosiaan tuli. Pahoittelut. Päätyviivalle, josta johon pakki sitten tuli kovalla vauhdilla. Että... Eli jälleen taistelu palkittiin siinä. Sitten Jussi Rasvalle tulossa paikka. Rasva hakee keskityksen. Popovic. Kulmalipulle mennään. Loistava peliä tällä hetkellä Junetilta. Hienoja syöttöoivalluksia, mahtavia kombinaatioita. Kerta kaikkiaan ilo katsoa.
Unitedin on tullut kohta 45 minuuttia yhteen putkeen, niin kuin kyllä hirvittävä hyökkäystä mulle on odotettu tänään tää päivä, että uskomattoman hieno jakso toistaiseksi. Peli on vasta 1-0, voi päättyä aivan miten tahansa edelleenkin, mutta kyllä tasoero kentällä on ollut meidän hyväksi tähän mennessä merkittävä. Sanotaan se nyt ihan rohkeasti ääneen, vaikka se varmaan kostautuu vielä. Se on juurikin niin kauan tulostaululla on 1-0, niin se tasoeroista ei saa yhtään pistettä. Että se ei tarvitse kuin yhden kaukopaperin, sivupaperin, minkä hyvänsä, mistä pallo pomppii. Saarin pallo tulee sitten siihen! Tuomas Lehdelle ja Tuomas Lehti tekee kauden 7. maalin. Hän juoksee tähän palloon käytännössä kenenkään häntä merkkaamatta. Jatkaa sen jaloillaan maaliin takanurkkaan tolpan kautta. Tarkkaankin tarkempi ohjaus. Tuomas Lehti laittaa numerot 2-0 ja vähitellen se Mika se tasoero, mistä tuossa puhuin, niin alkaa konkretisoitua tuolla tulosta olla myös. Sekä kaverin pois se kovaa sanaharikkaa siitä, että siis olihan se nyt surikeasti pois, kun vitosen viivalta ohjataan palloa maaliin, mutta no, noukaan iloisen otetaan tää. Hieno homma, että maalin takia Tuomas Lehti niin on tässä, ei ole niin paljon perannut tänä vuonna ja kuitenkin noin monta maalia nyt jo. Kyllä, hänellä on 7 maalia jo tällä vuonna, eikä hän ole ollut tosiaankaan, niin kuin sanot, läheskään aina se ykkösvalinta tuonne kärkeen. Näitä Mikko Mäkelän mukana Nokialta täksi kaudeksi tulleita pelaajia, joka muuten rokottaa tässä myös entistä seuraansa. Hän on pelannut myös TPT:ssä 2014 taisi olla viimeksi, että hän oli vain yhden kauden siinä välissä Nopsissa. Hän oli 2014 Melodissa 13 TPT. Anteeksi, joo. No niin, selvä. Mutta niin kuin mut joka tapauksessa entistä seuraansa vastaan. Just semmonen pelaaja, niin kuin tekee hirvittävän määrän töitä, mutta ei ole mikään säihkyvä kaveri, mutta kun tuonne boksiin saa palloja, niin on kyllä niin todella tehokas laittaa tämä maaliin. Niin kuin nähtiin tässä, hänellä on ollut kaksi paikkaa tässä ottelussa ja kaksi kertaa hän on pallon myös laittanut maaliin. Ja nämä paikat on olleet vielä semmosia itse hyvällä liikkeellä tehtyjä. Niin tässä ensimmäisessä seisoi paikallaan, kun Säärisvaistakin paikallaan. Vai oikeassa paikassa seisoi. Kyllä, siis oli liikkunut siihen oikeaan paikkaan liikkeensä ansiosta. Oli taitava ohjaus ja jälkimmäinen oli vielä taitavampi ohjaus. Kyllä se näin on. 7 maalia Oraksella kasassa tällä kaudella. 2 kasassa Tampereen Unitedilla tällä hetkellä. Tänään täällä Pyynikillä 2-0 johto näin ollen tulostaululla komeilee. Meillä on 43 minuuttia kellossa eli ensimmäinen puoliaika. Lähenee loppua. Mitä Mika sanot, jos hetkeksi aikaa käännetään näkökulma TPT:n puolelle, mitä TPT:llä on tehtävissä tauolla? Mitä heidän kannattaisi tehdä, jos heidän näkökulmastaan ajattelet? Musta tuntuu, kun Kotilahden Jussi, joka heidän ehkä tärkein pelaaja kapteeni puuttuu, niin heidän mahdollisuuksia tässä ottelussa ottaa keskikentää hallitunsa. Heillä ei ole paljon muita vaihtoehtoja, kun onko sitten nostaa vielä kolmas kaveri tuonne ylös. Siinä tuli Toijala muuten hyvin ohi keskikentästä ja haki hyvällä oivalluksella Kostiasta, mutta Kostian ei tähän. Kostian on pikkusen vajannut näkymättömiin tässä jakson kuluessa. Hänet on pystytty paremmin pelaamaan ulos tilanteesta. Se johtuu siitä, että kun TPT ei pääse pelaamaan mihinkään, niin heidän syökkänsä tulee tätä tosi kaukaa. Sitten nämä niin kuin voimakasrakenteiset hyökkäät joutuu vain repivillä juoksuilla yrittämään saada jotain aikaan. Tähän, niin kuin he vaan on pelillisesti aivan jaloissa tässä. Meidän keskikentän kolmio niin dominoi niin kuin, no, tietysti kolmella kahta vasta, että heidän kärjikkänsä ei ole tullut tarpeeksi siihen mukaan peliin. Tuomas Savinaisen päästä pallo menee yli sivurajan. Ja nyt on äärimmäisen tärkeä Tamun kannalta päästä niin nollataulussa tuonne niin tuota puoliajalle, että niin se on henkisesti raskainta, mitä voi olla, että jos kaveri pääsee nollalla luodulla maalipaikalle. Kuusisto heitto tulee jo tänne luukulle. Siihen ehtii, kun ehtiikin Rahkola vähän häiritsemään, se jää uudestaan siihen vielä. Kostiainen ohjaa kuitenkin etunurkassa selvästi yli vai joo, kyllä se Kostiasta menee ja maalipotkulla näin jatketaan ja näyttäisi siltä, että United pääsee sen nollataulussa pukukoppiin. Ja siinä ilmeisesti protestoinnista on tuomari ainakin puhuttelee. Joo, hän oli eri mieltä siitä, että mitä tapahtui, hän näytti, että hänen potkunsa jälkeen siinä oli jalkalaisesti sen joo. Meni, mutta aika sanotaanko sentiilisellä tapaa pelata toi kuitenkin, etteikö tuossa. Niin, ainakaan tännehän nyt ei ihan tarkkaan kyllä kuule, mitä siinä sanoja vaihdetaan, mutta puhuttelulla joka tapauksessa Kostiainen tästä tilanteesta selviää. Yhtään lappua ei ole vielä tässä ottelussa nähty ja siistiä peliäpä tämä on ollutkin. Joo, siis se pitää sanoa nimenomaan näin, että vaikka kovaa mennään kaksinkamppailuun, ei ole nähty yhtään rumaa takausta tässä. Ja kyllä tämä koko kausikin on ollut kolmosessa, Mika, niin mitä näitä otteluita on, näitä Tamun pelit nähnyt oikeastaan kaikki melkein, niin kyllä nämä siistejä otteluita on olleet. Että yhtään semmoista sikailevaa vastustajaa ei tule mieleen. Nelosessa monesti fysiikkaerot on niin suuria, että sitten niin kun näyttää pahemmalta kuin pelaaja, vaan kerta kaikkiaan ei ehdi säntilliseen takaukseen takraa kuitenkin, niin silloin nähdään niitä pahannäköisiä. Kun vielä yksi laskut on mennyt, jos olisikohan kahdeksas kukemman vuotta. Vielä kerran
mennään kulmalipulle tässä ensimmäisen puolenkin aikana. Kalatsev sinne hölkyttelee. Seitsemäs kulmapotku toteaa kenttäkuulutus. Luotetaan kuuluttajalaskuihin. Ja kun hyvin hyvin harvan näistä, vaikka ei kaikki on kaadukkaita antoikana, kun ne on jäänyt pyörimään TPT:ssä, mutta purettua niitä, se on ollut ongelmissa näiden omien. Kalatsev. Kalatsevin hyvän näköinen pallo Popovicin päähän. Popovic pystyy jatkamaan, mutta ei aivan saa suunnattua tuota. Jussi Rasva. Rasva nostaa pallon uudestaan luukulle. Ja nyt pääsee Kostiainesta kääntämään, tai pääsisi, jos ensimmäinen puoliaika eli loppuisi tähän paikkaan. Ja United johtaa tosiaan erinomaisen esityksen jälkeen, ensimmäisen puoliajan jälkeen, paikallisvastustajansa ja kilpailijansa nousukamppailussa TPT:tä 2-0. Vaihtoja näytetään suunnittelevan tähän toisen puoliajan alkuun. Tervetuloa lähetykseen mukaan sekä uusille että vanhoille katsojille. Kerropa sinä, Mika, kun olet tässä jälleen minua pidempään istunut, niin mitä vaihtoa Jussi, siellä tehdään? Rasvan Jussi tulee pois ja Uimosen Varetteli tulee tilalle, että hyvä sisääntulo Rasvalta, että olisiko sitten tullut jotain pienä näpyä siinä, että tulee pois. Ja kaveri vaihtaa raitapuolustajaa, että tässä on Joni Varekeniemi, joka peräsi pari vuotta sitten pelikasseessa meitä vastaan. Nyt tosiaan kolmossa mukana ja katsotaan, kuka sitä tulee pois. Mä uskoisin, että Niskala raitapuolustajasta tulee, koska kuusista kentällä on, mutta katsotaan. Katsotaan joku, kun toi taulu tuosta nousee. Hiukan tuntuu olevan jotain teknistä ongelmaa ilmeisesti sen taulun kanssa. Siitä oikein miehissä siinä nyt säädetään. Ja 5 pois, eli Toni Toijala on itse asiassa mies, joka tulee. Sitten tarkoittaa sitä, että se nousee Niskalle omalle pelipaikalle ja tuonne oikeaan raitaan, missä Toijala oli. Ja Varekeniemi ottaa tuon raitapuolustajan paikan. Näinhän siinä. Joo. Näin siinä on. Ja kotijoukkueen loistavissa 2-0 johtolukemissa päästään toinen jakso avaamaan. United esitti ensimmäisellä puoliajalla erinomaista jalkapalloa. Toivotaan, että sama trendi jatkuu tässä toisellakin jaksolla. Niille, jotka eivät tuota ensimmäistä jaksoa nähneet, niin TPT:hän oli tässä kärkiottelussa ensimmäiset 45 minuuttia aivan täysin sinipaitojen jaloissa. TPT aloittaa kuitenkin tämän toisen jakson hyökkäystä kehittelemällä, kun ensimmäistä minuuttia, eli ottelun 46 minuuttia mennään. Ottelun ensimmäinen tämmönen kaukovapari, joka perätään niin erikoistilanteen. Joo, vähän tämmönen hiukan sen tapainen sivuvapari, jossa meillä on ollut vaikeuksia. Siitä saadaan puskua aikaiseksi. Rahkola siivoaa tämän oikeastaan vähän turhankin sitä Auvisen käsistä. Siinä pääsi nousemaan puskuun toppari Al-Darraji. Hyvä pääpelaaja hän on. Se nähtiin tuossa muutaman kerran puolustuspäässä ensimmäisellä jaksolla. Ennen peliä jo ennakoita TPT tulee aika vahva nimenomaan tämän tyyppisessä tilanteessa. Nämä on saatu ilahduttavasti pidettyä todella niin kuin pienenä näiden lukumäärää. Sitä kautta niin kuin, sekin on yksi syy, mitä varten Tamu on tässä näin hienosti pärjää. Kyllä. Pelaatko sitä sisään tullut Valkeniemi nyt kuitenkin numerolla 3 sitten? Eli numerolla 2. Numero 3, kun täällä on merkitty otteluohjelmassa Timo Lekkermäen. Se katsotaan muuten tämä tilanne, kun jää pyörimään tuohon luukulle pahasti. Unitedin vapaaputku kuitenkin seuraa sinne alasta, rikotaan. Meillä on tasossa useampiakin numeroita eri aika kuin tässä okay, näin. Ouri 6 esimerkiksi peroa numerolla 6, joka tänne on merkattu 8. Soiseksi, tai siis hänen piti tason mukaan pelata numerolla 8. Kyllä numerolla 8 on pelannut. Okei. Mutta Niskala on 9, kun tasossa hän oli 3. Tässä meillä on vähän tämmöistä ristiinvetoa tämän. Mutta oliko sulla tietoa, kuka tuo numero 3 on, jos palataan vielä tähän alkuperäiseen kysymykseen? No numero 3 pitäisi olla Markku Niskala. Selvä, lähdetään siitä. Näin. Ja sitten käskytään pelin katsomiseen. Riku Oras. Ei ihan saa taisteltua omilleen tätä. Tuomas Alanen uudestaan. Siinä tulee Lari Hakanen pikkasen alasta rikkoneeksi. Joo, tuossa tauolla katsotaan, tulee lähteä taas rahkoon. Saari ottaa rinnalla alas, menee samalla ohi Niskalasta. Hyvä pallo luukulle, erinomainen nopea hyökkäys jälleen, mutta aivan ei siitä. Tuomas Lehti saa hattutemppuansa täyteen, ei ylety kerta kaikkiaan päällä. Tähän pallo loistava puolenvaihto Rahkolalta, loistava haltuunotto ja eteneminen Saaralta ja hieno keskitys siihen vielä päälle. Olipa hieno muutamassa sekunnissa tapahtunut hyökkäys. Joo, maalintekijän merkki, että kun pääsee melkein hiustupsuva koskettaan pallossa, kun on niin lähellä. Tähän on jatkuvasti noissa paikoissa, kun saadaan palloa perattua boksiin, niin hän on aina siellä oikeassa paikassa tekemässä. Että. Valtteri Uimonen ensimmäisiä kertoja pallossa sitten sisään. Tosiaan tuossa tauolla tultuaan ei kuitenkaan tästä
saa sitä ilmeisesti odottamaan se rajaheittoa. Koskohan se sitten, koska Valtterin vasenjalkainen pelataan haluttu tuonne vasemmalle vasenjalkainen, mennään ehkä sitten enemmän sieltä kautta keskitysten kautta. Katsotaan mitä tapahtuu. Eliaskalto sen avaus karkaa tuonne lähes tuonne Koivikkoon saakka ja näin Savinainen pääsee kaikessa rauhassa heittämään siuraja heittoa. Tosiaan ensimmäisenä jaksolla Unitedilla ei ollut tässä ottelussa yhtään mitään hätää. United hallitsi peliä oikeastaan aivan suvereenisti ja nuo luvut olisi voineet olla enemmänkin suuremmat kuin 2-0, kuin että olisivat olleet jotenkin niukemmat. Riku Oras, Matti Saari. Saari ei ihan löydä Orasta siinä uudestaan, Aldarreji pääsee väliin. Lähtee sitten vahvaan nousuun, ei kuitenkaan Rasevia tavoita tällä pystysyöttö. Ja nokemuksessa on paljon samaa kuin takavuosien tammupeleissä Ahmed Rakhlas. Niin on, Rakhlas, että samalla niin kuin tekniikalla kuljettaa paljon. Kyllä toisessa juoksutavassa kyllä jotain samaa tuommoista ahmanmaista hiipivyyttä. Kyllä. Uimonen. Popovitsia tullaan aika lujaa selkään ja tästä tulee ihan oikein vapaapotku turhaan siinä Rasedi protestoi. Kyllähän siinä Popovitsia aika rajusti tönäisee takapäin. Popovitsin avaus sitten mielenkiintoisesti erotuomarin kautta biljardipallona alaselle ja sitten Rahkola ja Savinainen. Siinä tuli koko puolustuslinja jälleen kierrätettyä. Nyt jo Oras tavoittelee tuota palloa. Popovits. Hyvin on ollut Popovits myöskin mielestäni tänään sisällä tässä ottelussa. Kyllä, hyvää näin peliä ja paljon voitettuja pääpalloja, hyvää syöttöpeliä, rauhallista kerta kaikkiaan tekemistä tuossa keskikentän keskellä. Savinainen jatkaa sitten ylöspäin. Tuossa tauolla oli kovasti keskustelua, mitä TPTn pitäisi tehdä päästäkseen tähän peliin, koska he oli niin suvereenisti jaloissa kuin vain joukkoon voi olla ylipäätään sitä. Puhuttiin, että kun he eivät saa tuota keskikenttää tuosta haretuunsa, että pitäisikö heidän pelata entistäkin suoraviivaisen, mutta ei tässä nyt näytä oikeastaan mikään muuttuneen. Että tuota, pikkasen liikkuvampi pelaa otettiin kaitaa, siinä oli heidän tämänhetkinen. Tietysti tässä on 45 minuuttia peliaikaa, että tässä nyt pitää niin ukkoriikasta ja rutiköyhää voi lähteä pelaamaan. Mielenkiintoinen nähdä, että nostavatko esimerkiksi yhden ison pelaajan jossain kohtaa vielä lisää tuonne, lähtevät heittämään omasta päästä saakka korkeita isoa palloa. Nyt kuitenkin kuusisto jälleen tämmöisen erikoistilanteen antajana, eli Linko, sivurajaheitto lähtee tuonne luukulle. Kyllä hyviä heittoja saa lähtemään. Kostiainen kuitenkaan ei palloa saa itselleen, vaan siinä on Rahkola hyvin hänessä kiinni ja purkaa sitten sivurajasta yli. Kuusisto pääsee hiukan lähempää heittämään, ja anteeksi, hiukan kauempaa tällä kertaa heittämään. Joo, näissä on kuitenkin se ero, että kun me ollaan totuttu täällä katselemaan Mika Kytöviltä luotikaaria, joka pusketaan suoraan, sehän toi pallo on niin hidas jo saapuessaan boksiin, että sitä pystytään jatkamaan, että sitä ei kyllä saa mitään voimaa niin kuin. Niin kuusisto heittotekniikka on tämmöinen. Tekniikka on erilainen, että tässä pumpataan se pallo tuollaisessa korkeassa kaaressa, ja nyt tuli kyllä heti pikkasen paremmalla voimalla. Mutta kyllä, mutta siinä oli Rahkola aika yksin luukulla ja hän oli helppo se siitä korjata pois. Sitten Aldarreji jo. Ehkä näissä TP:tä esimerkiksi kannattaisi nimenomaan Aldarrejiä hyödyntää, koska hän on hyvä pääpelaaja. Kyllä. Nyt hän oli tuolla alimpana miehenä. Mikael Paajanen laittaa sitten pallon luukulle, mutta se tulee suoraan Juuso Auvisen syliin. Auvinen vangitsee. Varmasti on Juuso jälleen hoitanut ne vähät työt, mitä hänellä on tässä ottelussa ollut. Ei ihan mene Orakselle tämä avaus, Paajanen pallossa. Saa jatkettua, laitetaan nyt sitten sisään tulelle Valkeniemi. Tosiaan pelikasseista meille vitosesta tuttu kaveri. Joo, on selvästi niin kuin nopeampi pelaa kuin Toijara. Ehkä sitä varten se Toijara-kokeilu tuolla raidassa sitten ei kestänyt kuin 45 minuuttia. Että se on monesti kyllä niin kuin ajatuksen tasolla, kun laitetaan raitapelaajaa. Että jotain sitä haettiin, mutta se nyt ei onnistunut selvästi tässä pelissä ja samaan johtopäätökseen heidän valmennuksensa päätyi. Aivan, TPT-päävalmentajahan on Tommi Surakka. Joo, pitkän linjan tamperelainen jalkapallotoimija, että sittenhän siellä on tämmöisenä jonkin tyyppisenä general managerina tämä Ron Altschuler, joka on ollut TPT:n taustalla niin kauan kuin muistan, että ainakin noin kymmenisen vuotta. Kyllä, mies, joka nuorempana ainakin Ilveksessä pelasikin jonkun verran, jo siis ennen kuin Tampereen Unitedia perustettiinkaan. Joo, me ollaan siis 7-7 joukkuekavereita Ilveksestä. Joo. Ei Tamu ihan samanlaiseen niin kuin lentoon vielä päässyt tässä alussa. Tietenkin se olisi aika huuhaata uskoa, että 90 minuuttia jaksetaan painaa taukoamatta hyökkäyksiä toiselle maalille, mutta
Mielenkiintoinen nähdä, miten pelinkuva tästä etenee. Joo, pikkusen tahmeasti on kotijoukkue tullut tähän toiseen jaksoon. 53 minuuttia muuten kellossa tällä hetkellä, 2-0 lukemissa mennään. Ja tämä tahmeus on tarkoittanut, että hiukan on TP tästä pelistä saanut, ainakin jos ensimmäiseen jaksoon verrataan, niin paremmin otetta. Tietysti tässä saattaa olla ihan puhtaasti sekin, että niin kun otetaan vähän syvemmältä vastaan, että aukeaa vastahyökkäystilaisuuksia. Sehän on 2-0 johtoasemassa se hyvä puoli, että kun vetäydytään vähän alemmas, niin nyt saa Popovitsi käsivirheestä korjatin, että TPT-pelätsä protestoitua suorastaan tätä. Joo, ottelun ensimmäinen kortti nousee Sasha Popovitsille käsivirheestä tässä pääpalloa tavoitellessaan. Hän tulee ilmeisesti huitaseksi sitä kädellään. Ja pallon taakse tätä vapaapotkua antamaan asettuu Aldaraji. Joo, eiköhän se kortti Popovitsille tullut. Aldaraji joka tapauksessa pallon takana. Nähtäisikö suoraan aukosta, hän ainakin todella kaukoa älyttömiltä. Kauhean vauhdin hän ainakin ottaa tähän. 36 metriä pallon matkaa. Ja kyllähän suoraan laukasta yrittää. On näistä huonompia laukauksia nähty, mutta on parempiakin, että ei se hirveän lähellä ollut. Kyllä se näköjään kovaa hänen jalastaan tuo pallo lähtee. Niin noita etäisyyksistä tarvii onnistua ihan poikkeuksellisesti, kyllä se on siis todella kova etäisyys lähtee ampumaan suoraan. Ja tosta niin ei ainakaan toi vauhti ei niin harhauta ketään luulemaan, että ei tulisi suoraan laukaus. Ei tässä tapauksessa kyllä. Sitten Matti Saari pelaa hyvin siihen viereen Werner Ylmoselle. Aldaraji vähän tönäisee ja siitä tulee ihan oikein. Niin kun näin vapaa, mutta Aldaraji ei pysy kyydissä siinä Saarin ja Ylmosen kombinaatiossa. Ja hiukan turhautunut ainakin siinä sitten töni ja vielä protestoi päälle. Ehkä häntäkin olisi sitä kortilla voinut muistaa, mutta näin ei nyt kuitenkaan ole. Unitedin vapaapotku joka tapauksessa ihan hyvästä paikasta. Ja Saari ja Uimonen, Matti Saari ja Werneri Uimonen siellä juonimassa tätä vapaaputkutilannetta. Kaksi miestä siihen laittaa. Valtteri Uimonen tosiaan joo. Ja Valtteri Uimonen sen ilmeisesti myöskin tämän laittaa liikkeelle. Näin tosiaan on. Jää kuitenkin tuohon puolustukseen aika helpon näköisesti Matti Saari. Oras! Oraksen tykki puhuu, mutta tällä kertaa vailla osoitetaan hänen laukauksensa. Saari Matti vastaan on varmaan äärimmäisen ikävä pelata. Hän on ohittanut tässä pelissä varmaan puolentoista kymmentä kertaa jo jonkun. Että on niin nopeat sivuliikkeet ja pallo pysyy pienissä tekässä tosi hyvin hanskassa. Että hyvää prässiä antaa Kalatsev nyt sitten siihen puolustukselle. Rahkola. Matti Saari jälleen. Siellä lähtisi Lehti nyt pystyjuoksuun. Saarin löytää kuitenkin Uimosen toiselta laidalta. Hyvä jatko Kalatseville siihen. Kalatsev saako jalan vapaaksi? Pääsee vetämään, mutta siinä on puolustus aika lailla muurina edessä näin. Hyvä hyökkäys joka tapauksessa nähtiin ja Unitedin sivurajaheitolla jatketaan. Vähitellen United jälleen saamassa tota hyökkäysmyllytystään käyntiin tässä toisellakin puolella. Tuon pienen alkuhapuilun jälkeen. TPT on kyllä suunnattomia ongelmia päästä prässimältä pois silloin, mutta mun nostaa prässiä. Tuossakin aika kuitenkin perustilanteessa heidän puolustuksensa. Uimosen pallo sitten katsomisen jälkeen karkaa kuitenkin ylipäätyrajan ohi takatolpasta. Niin olit sanomassa, että tuohon prässiin ei oikein löydy TPT:ltä tällä hetkellä lääkkeitä. Joo, ja siis siinä ei nyt ollut kuin kaksi pelaa prässissä kolmeen, niin olisi raadottamalla paljon siitä ollut helppokin purikassa prässi, mutta siinä tulee aika nopeata, tuntuu tulevan se pitkän palkon tarve, ja niihin on hirvittävän vaikeet niin kuin muiden pelaajien päästä mukaan. Suunniteltu pitkä pallo ja sitten semmoinen hädässä roiskastu pitkä pallo, niin se on valitava ero muiden ajoitusten kanssa, että kuinka niihin päästä. Kun taas Lehti juoksukilpailussa. Oraksen pystypalloon, joo, Lehti pääsee juoksemaan. Sitten tuleekin mielenkiintoinen tilanne. No niin, nyt se sitten tapahtuu, mitä tässä on odotettu koko ottelun ajan oikeastaan, ja tuossa puoliajalla Tarmo ja Mäkikin jo mehustelivat, että Ali Koljonen viimein tekee debyyttinsä kolmoissa täällä Tampereen Unitedissa. Kapissa hän jo pelasi erinomaisesti talvella, mutta nyt Ali Koljonen viimein paha jalkavamman jälkeen tulee kentälle Tuomas Lehden tilalle. Ali Koljonen, hyvät naiset ja herrat. Mulla on maa kotiyleisen reaktiossa, että häntä on todella kaivattu tänne. Nousiskohan sitten tuota Sasha Popovitsin piikkiin, missä hän on tällä kaudella pelannut.
ei ainakaan nyt heti lähde yhtään mihinkään oikeastaan tuossa keskikentältä siihen kolmiin asettuun. Itse asiassa näyttää, että Kakatsevi on kärjessä ja Oras sitten nosti pitkään tuohon väliin. Joo. Joo. Koljonenhan kerkesi jo tuon lyhyen Suomen Cup-taipaleen aikana niin pelata sekä tuossa keskikentän pohjalla että topparina sitten hätätilanteessa TPS vastaan. Koljonenhan ratkaisi ottelun kentälle tultua vaihdosta silloin Suomen Cupissa TPS vastaan ja oli silloin aivan erinomainen. Jännä nähdä, minkälainen hänen pelivireensä on. Pelituntuma mitenkään ei voi olla tietenkään paras mahdollinen tuollaisen pitkän tauon ja vaikean jalkavaamman jälkeen. Hän oli ykkösdivisioonan TPS vastaan 105 minuuttia kentän paras pelaaja todennäköisesti. Hän on niin laadukas pelaaja, että se monesti unohtuu, että hän on kuitenkin kolmat täyttä veikkausliigakautta. Että monella muulla näissä sarjassa pelaavalla ensisijä veikkausliigapelejä on pelejä huomattavasti vähemmän. Vähemmän talia on kyllä niin nyt todella häntä on odotettu tuohon, että hän on... Koljonen heti kaksin kappalu tilanteessa siinä. Eli hän on erittäin suosittu pelaaja joukkueen keskuudessa. Erittäin sympaattisen oloinen persoona, se vähän mitä olen häntä jututtanut, niin. Kyllä mukavan oloinen kaveri. Tämä on vähän paha mieli tällä Rashedilla ollut tässä ottelussa, että... Joo, pallo heitetään fair play hengessä nyt sitten TPT:n puolustukseen, jossa tällä hetkellä pitää Aldarraji. Aldarraji hakee pitkällä avauksella Kostiaista. Kostiainen ei tätä palloa voita, sen voittaa Eetu Rahkola. Tulee kuitenkin Lari Hakaselle sitten tämä purku. Uudella nostolla haetaan sitten Lauini ja Lauini pelaa nyt hyvin kyllä Werneri Uimosen siitä tilanteesta ja laittaa pallon luukulle. Hyvä suoritus Barrelle Lauinilta. Joo, ensimmäinen välähdys tähän on ollut kyllä todella pimennässä läpiottelun, että tietenkin vaikea raidaakaan pelata, jos ei sen yhtään palloja saa, että se oli ensimmäinen kerta, kun hän pääsi puolittaisen tilanteeseen hyvin kyllä suoriutui, että kun TPTkin näköjään valmistelee toista vai. Siltä näyttää, että siihen numero 6 ilmeisesti Amin Chuai mahdollisesti tulossa sisään. Siltä tuo näyttäisi. Mun samaan aikaan TPT:llä jälleen tuosta 35 jaardista vapaapotku, jota on Kostiainen tällä kertaa antamassa. Eli Aldarraihin ei enää uudestaan anneta kokeilla. Roope Kostiainen tosiaan nyt pallon takana ja Aldarraji on tuolla muuten luukulla. Hyvänä pääpelaajana hakemassa, mutta tähän tulee alainen miehekkäästi. Voittaa sen hyvän keskityksen jälkeisen pääpallon. Ja nyt on Matti Saarella tilaa. Saari, pikkasen kova kosketus ja näin tämä hyökkäys katkeaa. Siihen tulee väliin numero 3, eli hän on tämä Niskala, Markku Niskala. Katsotaan, kuka tulee pois. Vähemmän tuttu pelaaja kyllä tämä. Amin Chuaib joka tapauksessa kentällä ja sieltä tulee pois. 22 kärjessä taistellut Majed Rashedi, joka ei nyt oikeastaan tässä ottelussa merkittävämpiä aikaiseksi saanut. Kyllä näistä kärjistä Kostiainen on huomattavasti näkyvämpi ja paremmin pelissä sisällä ollut. Hänen tilalleen numero 6, Amin Chuaib. Joo, tässä nyt tapahtui semmoinen, mutta tämä swappi tuli tänne vasempaan raitaan ja täällä perannut Rauikin meni tuonne toiseksi kärjeksi. Tai sitten tuohon ehkä, nyt ainakin on hiukan alempana, katsotaan miten muodostuu, että yrittävätkö saada hiukan enemmän kontrolliin tuota pelaamista. Että mentäisi niinku kahdessa kärjeksi tuonne se 4-2-3-1. Katsotaan, näyttäisi sikä hyvin voimakkaasti tällä hetkellä. Rahkola. Savinainen. Ei saa pidettyä sisällä. Sitten on Savinainen juoksukilpailussa Valkeaniemeä vastaan. Valkeaniemi pääsee ohi siitä, mutta Eetu Rahkola levittää sinne laitaan puolestaan ja katkaisee tämän orastavan Joni Valkeaniemen nousun. Toista puolia pelattu 17 minuuttia, eli ottelussa takana 62 minuuttia. Unitedin johtaessa vakuuttavan tuntuisesti edelleen 2-0 täällä Pyynikillä. Kuusisto jälleen, tuleeko pitkä linko tulee. Ja jälleen se tulee Eetu Rahkolan päähän, minkäs muualle se tulisi. Tuossa seuraa hallituksen varapuheenjohtaja Antti Niemistö, jos meni ohitte yleisölaskurin kanssa, niin aika mieletön lukema tänään 368. Näinkö oli? Kyllä. 368 on tänään yleisömäärä täällä Pyynikillä. Se on yksi kauden parhaista. En muista nyt näitä tilastoja ulkoa, mutta upea määrä. Joo, tämmöinen normaali meidän kesäviikonloppu lukema oikeastaan voisi sanoa tällä hetkellä. Että aika hienoa, että ollaan saatu tälle tasolle hidattua. Joo, ja kyllä kun tuossa se, mitä tuossa tauolla ehti kuljeskella, niin kyllä toi pääkatsomo, se näyttää mukavalta, kun se on noinkin täynnä.
Nyt pääsee Koskinen rimpuilemaan sen puolittain irti Rahkolasta. Rahkola ottaa tarkasti, ettei rikkoisi, ja törkkää pallon sitten sieltä Kostiaisen jaloista kuulemma potkuksi. Jota mitä ilmeisimmin menee antamaan Lauini. Juotteko on selkeästi tasaantunut tässä toisella jaksolla, että se saattaa tosin olla ihan taktistakin, että pelataan enemmän oman pään kautta ja tosiaan pitetään vastahyökkäyksiä. Aivan. Mutta ohi tämä ottelu ei suinkaan vielä ole. Ei, se on kaukana siitä. Lauinin kulma. Aldarraji ei aivan ylety siihen. Hakanen laukoo! Niukasti Vaanoinen laukaus Auvisen vartioiman maalin yli. Hyvin Hakanen siinä hakee sen laukaus, vaikka malttaa vähän jopa katsoakin, että mihin kohtaa sen suuntaa. Kova laukaus, hyvä pommi, mutta hänen epäonnekseen se menee nyt yli maaliin. Kyllähän siinä Auvinenkin mukana oli, se tuli aika keskelle kuitenkin sitten lopulta. Ja että nyt nämä TPTn nuoret taitavat pelaajat, kun heillä on pikkasen noin kuin tilaa, niin nyt ruvettu näkemään sitä, että hekin osaa pelata jalkapalloa, kun ensimmäisellä jaksolla näytti, että niin kuin, ei niin kuin mitään palaa tässä pelissä. Nyt on pikkasen enemmän heidän aikaa ja tilaa, niin kyllä he osaavat jalkapalloa pelata. Aldarraji tulee hyvin ohi sitä Oraksesta. Joo, Oras pikkasen kopautti jalkaan. Aldarraji katsoi ensin, että antaa puolenvaihdon tänne Suaibille. Lähtee kuitenkin sitten hakemaan pitomusta pystypallolla. Uimonen vastaan Kuusisto. Ja Uimonen tämän vie sikäli nimiinsä, että Unitedin vapaapotkulla jatketaan. Se onko sivuraja heitolla itse asiassa? Ei, kyllä se vapaapotkulla. Niin, kyllä siinä oli jonkinlaista rikettä sitten. Alikoljonen uudestaan. Vielä ei ole Koljonen päässyt ottelussa erityisesti näkyviin, mutta tärkeintähän on tietenkin saada hänelle pelituntumaa tässä juuri uudestaan. Näin. Toki sitä nyt ei vähän aikaa ole luvassa, koska United lähtee tämän ottelun jälkeen kesätauolle. Seuraava peli on sitten jälleen kotiottelu. 24. päivä sunnuntaina, eli 3 viikon päästä sunnuntaina täällä Pyynikillä. Joo, nyt tuli kyllä rumasti jalkapohja edellä. Ja saa sitten ansaitun kortin, että ei ollut mitään nyt vaaraa, koska sun pallo oli niin... Noin ei vaan saa jalkapohjakentällä esiintyä. Joo. Kortti siitä nousi tosiaan. Tämän ottelun toinen varoitus molemmilla nyt sitten yksi. TPT saa vakoituksen varoitettu pelaaja numero 43. Werneri Uimosen puolenvaihto Rahkolalle. No niin, korjaisesta ottamassa vielä sen verrankin, että ei tässä sarjassa voi ketään peruuttaa, kun kyllähän on myöskin ihan ansiosta taas, niin. Taas kentällä, mutta toki niin kuin isossa kuvassa tämä on hänelle sellainen paruuottelu, jos sitä niin parannetaan sitten jatkossa. Että... Pelituntumaan kuitenkaan ei harjoituksessa pysty hankkimaan. Joo, itse asiassa hän oli tarkoitus pelata kakkosjoukkueen paidassa juurikin aiemmin mainittua pelikassaja vastaan, mutta hän koki että viitosivisenä ei välittämättä ole se paikka, minne kannattaa paluottelua mennä tekemään. Se sattumanvaraisuus on isompaa niissä tapahtumissa, että jos joku ihan vahingossa vaikka törmäystilanteessa sitten sitä polvea, joka siinä kohtaa vielä aristi, niin hän halunnut tämmöistä tehdä. Kun mehän muista toipilasta Veli-Pekka Franssilo on niin ollut myös joukkueen harjoituksia mukana, mutta hänelle tämä ottelu tuli aikaista, oli PPn paidassa nelosessa pelaamassa, mutta nyt Raina sitten loppuu huomenna muistaakseni, ja sitä kautta hän on sitten tauon jälkeen meidän käytettävissä taas. Kyllä, samaan aikaan kun Schwab juoksukilpailussa Uimosta vastaan. Ja Schwab voittaa sitten sivurajaheiton omalle joukkueelleen ja jälleen tänne hölköttelee, ei hölköttele tällä hetkellä sitä, tällä kertaa sitä Kuusistoa antamaan, vaan siellä on Niskala. Kyllä tämä TPT ei niin nyt miksikään huikeaksi on muuttunut, mutta selkeästi tämä, että niin mätsätään tuota Tamun keskentään kolmikolla eikä olla alivoimalla, siinä on päästy niin mukaan peliin. Pelintö oli oikeastaan niin pakko tehdä nämä muutokset, kun ei mikään toiminut. Nyt kun heillä on tämmöinen normaalimpi formaatio, että on niin samalla kaikilla joukkueet asettunut tuonne kentälle, niin tämä ottelu on huomattavasti tasaantunut. Että... Kuusisto rajaheitto jälleen. Uimosen Valtterille korjattiin, että siinä kanssa nousi jalkapohja edellä meni tilanteeseen, että ihan loogisesti samanlaista heikkeestä. Tampere United saa varoituksen varoitettu pelaaja numero 19, Valtteri Uimonen. Joo, ja heitolla kuitenkin jatketaan. Kuusisto.
Jälleen siellä on miehiä luukulla muutama. Junatilla siellä ylivoima silti on ja näin Rahkola jälleen sen heiton jälkeen pallon tuota omasta boksista siivoaa. Tulee tänne Elias Peltoselle asti ja tässä kohtaa voin ehkä sanoa loppuun sen, mitä olen sanomassa. Että tosiaan seuraava ottelu on 24.7. sunnuntaina. Hiukan poikkeavasti kello 19 iltaotteluna täällä Pyynikillä. Ja sillä on vastassa PS44 tuolta enemmän sarjan häntäpäästä. Eli pallosepotus. Se on mielenkiintoista päästä pelaamaan ikätavaroihin, että se on kyllä niin tunnelmallista, että siinäkin mielessä niin kuin hienoa, että saadaan erilaisia otteluja. Niin, mä mainostin tässä jo jossain Regions Cupin pelissä niitä iltavaloja ottamatta huomioon, että eihän täällä tule pimeä tämmöisen kesällä. En tiedä, tulisiko heinäkuun loppupuolella jo sitten. Tuskin tulee vielä syy, että se on ihan totta. Ikätavaroita varotiaan puuttuu, mutta tunnelmallista. Joo, puoliksi oikein. Niin, tunnelma kuitenkin saadaan aikaiseksi. Kyllä varmasti. Darajin syöttö ei tavoita omiaan. Uimonen saari. Saari rauhassa Rahkolalle. Tää suurempaa hätää silti Unitedilla tässä toisellakaan jaksolla ei ollut, vaikka vierasjoukkue TPT onkin pikkusen paremmin peliin päässyt, niin mitään, en tunne paniikkia sisuksissa vielä ainakaan nyt. Maalipaja on kuitenkin jäänyt luomaan. Nyt hyvä hyökkäys kuitenkin TPT:ltä tulossa jälleen kerran siinä. Laajalla säteellä myös operoiva Eetu Rahkola, tällä kertaa takapuolineen edessä. Ei ole kyllä kuumeilu näkynyt kyllä millään tapaa hänen pelaamisestaan. Ei totta, totisesti on unohtunutkin tuo kuumeiluasia jo itseltä tässä. Hyvin pääsee Kalatsev katkomaan tuossa. Kalatsev ei ole tässä toisella jaksolla päässyt ihan samalla tavalla palloihin kuin ensimmäisellä jaksolla. Nyt pääsee Suaib juoksemaan kohti meidän puolustustamme. Kostiainen kääntyy. Kostiainen pääsee sitä jyräämään ohi alasen. Auvinen tulee voimakas tilanteeseen. Kostiainen törmää häneen. Pallon tavoittelutilanne. Vaikea nähdä tässä kummankaan rikkoneen. Siinä tullaan pallon lujaa, kun siihen pitää tulla lujaa tällaisessa tilanteessa. Kostiainen siinä enemmän itseään satuttaa. En tiedä, siinä oli kontakti Auvisella palloon siinä kohtaa, kun Kostiainen häneen törmäs, mutta toista näihin kuuluu mennä lujaa, että joo, Kostiainen. Tärkeintähän on, ettei Kostiainen satuta itseään. Joo, sellaista ei ikinä toivota. Ja Auvinen ainakin näyttäisi olevan kunnossa. Auvinen on ainakin joka tapauksessa kunnossa. Kostiasta siellä vielä tosiaan päädyssä paikkaillaan joukkueen huoltajat, TPT-huoltajat Juho Merto, Marko Koskinen. Tämä on mun valmennuksella kovaa debattia keskenään, että varmaan miettivät justiin, että ihan jo nyt tuleekin vaihe, että Saaren-Matti menee kärkeä Karatseli oikein, että oikeastaan sen Karatseli kärjessä ei ole toiminut. Joo, hän on jäänyt siinä hiukan pimentoon tässä, niin kuin oli just tuossa sanomassa. Ja näin tosiaan tuossa tapahtuu tämän pienen pelikatkoksen aikana, että Saari, Matti Saari sinne piikkiin menee. Noin 26 minuuttia toista puolia, joka on pelattu, eli kellossa on yhteensä nopeasti tuossa päässä laskeni 71 minuuttia. Ja United johtaa ottelua 2-0. Kosteisen paikkailu jatkuu tuolla, mutta ottelu potkastaan käyntiin. Jumerähän on vielä penkillä Emil Ruuska, Janne Riikonen, Jonne Keränen ja sitten tietysti Markus Halemäkin on pukenut, mutta ei näytä olla nappulakenkiä kyllä jalassa, tähän on kokoonpanossa, mutta taitaa olla ihan semmonen vihoviimeinen hätävoima siellä. Rahkolan avaus. Ei ihan tule omille. Eetu Rahkola uudestaan. Kalatsevi hyvä jatko. Popovic. Berneri Uimonen. Tässä on Alanen välissä. Uimonen. Kalatsev, Popovic, Kalatsev, Koljonen, alaspäin Rahkolalle. Ihan tavallaan katsoa tätä Unitedin rauhallisuutta palkon kanssa, että pienissä tiloissa kyllä uskotetaan pitää sitä, että nyt oli hyvä vaihe siinä mielessä joukkueella. Sitten Alasen pitkä avaus, jota Werner Uimonen jatkaa hienosti, Valtteri Uimonen jatkaa hienosti siihen vieressä, mutta aivan ei Riku Oras saa sitä palloa osumaan juoksureitille tai askeleita sopimaan tuohon, niin laukaus jää hiukan tämmöisessä suupaisuksi ja suuntautuu voimattomana ohi takanurkan.
kaverinsa Roope Kostiaiselle. Ja Kostiaiselle muuten kuolotti tuosta äskeisestä kontaktitilanteesta. Ja tuo meni tulkitsin, että hän olisi voinut jättää menemättä siihen paljon, kun se oli niin selkeästi menossa maalivahdille. Että... Mutta kyllä minäkin Kostiaisena siihen olisin mennyt. Kyllä ilmeisesti on ihan sattunut kunnolla, koska hän on ollut aika pitkään tuolla maissa. Ja heillä lämmittelee tuota. Joo, saattaa olla niin, että Kostiaisen peli on sitten tänään pelattu. Kyllä. Palatse meilläkin oras. Eemi Ruuska jostain sitä lämmittämistä varmaan pitää itseänsä vaan niin ihan varmuuden vuoksi lämpimänä. Ja sieltä tulee TPTltä pelaajavaihto. Siellä kentälle on tulossa Prince Amba. Numero 18 ja oletetaan nyt, että se on Kostiainen, joka sieltä pois otetaan, kun hän edelleen tuolla paikkailtavana on. Olisiko Majid Muhammad kuitenkin? Majid Gait. Aha. 18. Katoin väärin, joo, tosiaan Majid Muhammad. Pahoitellaan, katsoin väärää riviä yksinkertaisesti. Joo, koska Ampa heitä tänään kokoonpanossa, niin tuskin sieltä tulee kentälle. Ja näin todella on, että kentälle hölkyttelee Majid Muhammad. TPT suorittaa vaihdon kentältä ulos numero 22. Ilmeisesti Kostiainen on saanut nilkkaansa täydin, koska ei ole niinku vieläkään noussut sieltä. Siellä annetaan kylmää ja niinku siellä on huolestuneena neljä ihmistä hänen ympärillään. Että... Ja yksi aiheen ykköstykeistä, josta se loukkaantunut tekee TPT, kyllä valitavan lommon tuohon materiaaliin. Mm. Tietysti varmaan TPT:lläkin olettaa ainakin, että tämä on tämmöinen kesätauko tässä nyt tulossa, että ehkä sitten Kostiainen ja toivotaan näin, että hän saa itsensä kuntoon sitten sen tauon aikana. Siinä osuu pallo tahattomasti käteen Aldarajia ja Unitedin. Hyvä erikoistilanne, saataisiin jos Aldarajia tästä viitsisi luopua, siinä olisi melkein kortin paikka, mutta Aldarajilla kortti on jo alla ja ehkä sitten ottelutuomari ei tähän halua hänelle toista tästä antaa, mutta kyllähän hän jarruttaa tuota erikoistilanteen antamista tuossa aivan merkittävästi. Hän on fyysisesti ja teknisesti äärimmäisen hyvä pelaaja, mutta niin kuin sama kuin siellä Suomen Cupin ottelussa, hänelle tuntuu, että onko hänelle kuinka paljon kokemusta joukkueena pelaamisesta, että niin kuin hänelle tulee erikoisia virhearvioita. Että... Valtteri Uimosen vapaapotku kiertää sukkana ohi päätyrajan, yli päätyrajan ennemminkin. 30 minuuttia toista puoliaikaa takana, ottelu on vartti jäljellä ja United johtaa 2-0. Toinen puoliaika on ollut huomattavasti tapahtumaköyhempi, mutta sikäli helppoa katsottavaa näin sinipaitaisesta näkökulmasta, että Unitedin johto ei ole varsinaisesti ollut missään vaiheessa uhattuna. Joo, TPT teki sen, että muutokset, joilla he pystyivät niin tuota mätsäämään tamun perin, mutta ei ole millään tapaa mitään semmoista tehnyt, että he olisivat päässeet uhkaamaan tässä. Lari Hakanen nyt pallossa numero 24. Muhannet ei ehdi tuohon. Alasen purku menee siihen Paajaselle. Paajanen jatkaa viereensä, sieltä saadaan keskitystäkin sisään. Schwab sitä on tavoittelemassa, siihen väliin ehtii kuitenkin Uimonen. Olli Kuusisto jatkoi siellä ja laitaa pitkin eteenpäin. Ihan ei saada keskitystä blokattua, mutta sen verran kuitenkin häirittyä, että pallo kaartaa aika pitkälle ohi luukun. Maalin edustan siis Muhannet. Alanen taistelee hyvin pallo itselleen. Oras pudottaa siihen Koljoselle. Koljosen pitkä pallo tavoittaa nätisti Matti Saaren. Siinä Koljonen näyttää sitä laiturutaan. Saari ajaa läpi. Saari saa kolokoksen aikaan. Jää siihen vielä harhauttelemaan. Sitten pallo viereen Riku Orasalle. Ja Riku Orashan sen laittaa takanurkkaan. Kylläpä malttoi Matti Saari nätisti katsoa, kun sitä ei ihan kuitenkaan läpiäin päätteeksi, mutta suoraan vetopaikka auennut. Saari odotti, että Oras tulee siihen rinnalle, pelasi viereen Riku Orakselle ja Riku Oras sijoittaa pallon varmasti takanurkkaan. Tampere United johtaa 3-0, tämä ottelu on ratkennut Pyynikillä. United ottaa tänään 3 pistettä. Uskomatonta pienen tilan kontrollia kyllä Saarelta, että piti ihan pirkkanaan tätä Darreja tuossa tilanteessa. Toki Darre joutui juoksen täysiä kohti omaa maalia, eikä missään nimessä mitään hänen piikkinsä, vaan Saaren niin yksilökohtaista briljanssia tässä omassa. Ja Orakselle kauden 8. osuma. Kyllä, hän johtaa yhä vahvemmalla otteella Unitedin maalipörssiä. Ja täytyy sanoa, että on hyökkäyksen laittoi myös alkuun Ali Koljosen loistava 60 metrin, 50 metrin mittainen avaus, joka sitten vapautti Matti Saaren tähän puolittaiseksi jää hänen läpi. Siinä on muuten Auvinen tuolla sivurajalla tällä hetkellä jostain syystä. Ja selviää kuitenkin sieltä takaisin Manuel Neuermaiselta ulostulotaan. Ja kyllä meidän valmennus on niin koko ajan niin hienosti hereillä, että kun Kalatsev ei toiminut kerjassa, vaihdettiin Saari sinne ja saman tien taas nyt toimii Kalatsevin avaus hyvin. Sieltä pääsee Uimonen suorasta juoksusta Valtteri Uimonen vetämään. Vetää kuitenkin suoraan Elias Peltosen syliin. Tässä on taas nähty nyt taas sitten
pienen tauon jälkeen niin loistavia sinipaitojen suorituksia muutaman minuutin sisään. Kyllä, juuri näin. 76 minuuttia Koljonen. Alanen. Jos ei Koljonen tosiaan paljon ole vielä esiin tässä päässyt, niin väläyttipä nyt sitten tommosen näkemyksellisen ja auringon tarkan pystysyötön Matti Saarelle tuossa 3-0 maalissa. Joo, keski-ikäinen pohjalta ei tarvitkaan sen enempää näkymistä. Hän on pitänyt erittäin korkeita syöttöprosenttia siinä. Koljonen. Tämä oli tarkoitettu Valtteri Uimoselle, mutta karkaa Elias Peltoselle saakka. Et siinä sekä Koljonen että Povovic on tänään pelannut kyllä hyvin tuossa keskellä. Oras tietenkin että tämä Karatsevi aikaisemmin, että kyllä tämä keskikentän kolmio on vaan äärimmäisen tärkeää meidän pelaamiseen. Pikku Oras pelaa aina oikeastaan niin hyvin, että hän saattaa jopa ottaa niin itsestään selvyytenä, että jää mainitsematta joskus näissä lähetyksissä. Se on ihan totta. Ja mainiota, että Oraskin sai jälleen tuohon maalipörssiin lisämerkintöjä, eli Oraksella tällä hetkellä 8 lehdellä 7 Alasella ja Kalatsevilla 6 maalia tällä kaudella. Tasaisesti jakaantuu edelleenkin. Eikö hyväkin näytä Kostia sekä tähän, kun on tuotu tuoli tuonne päin, tuonne hänen vieläkään pääsi niin, Korsilla siirtymään. Tosiaan jatkuu se paikkailu siellä vieläkin. Kyllä. Oras. Oras saa taisteltua siitä vapaapotkun, ei antanut periksi tässä kaksinkappalutilanteessa ja palkinnolla siitä vapaapotku Unitedille oikein hyvän näköisestä paikasta. Kun siinä Pasmakovi joutui pikkasen rikkomaan, kun itse heidän vapaapotkunsa käveli eteenpäin tuossa tilanteessa. Noin 79 minuuttia United vakuuttavassa 3 maalin johdossa 3-0 ja samaan aikaan sieltä suunnitellaan vaihtoa, siellä on Unitedilla Eemi Ruuska tulossa kentälle. Joo, hän ei ole koskenut palloa vielä meidän paidassa, että taisi mennä kentälle siinä yhdessä kotipelissä puoleksi. Kyllä hän käväisi aivan jämäsekunnit hakemassa tosiaan, mutta ei ole vielä isoon rooliin tosiaankaan päässyt ja hänen lyhyt lainapestinsä nyt sitten loppuelokuussa hän on TPK:sta Turusta lainalla. Rakkola antaa läpi sinne Ruuskalle. Oli erittäin järkevää toimintaa, että kuumeilu pelaa ja ei niin kuin tässä kohtaa enää väkisin niin tarvitse pelata isoja minuutteja. Ja Eemi Ruuska nyt tosiaan sitten ensimmäinen tämmöinen vähän reilun 10 minuutin pätkä luvassa. Tuossa toppareita harvoimmin vaihdetaan, tässä on ainoa syy, että se Ruuska olisi toisen pelipaikan pelaaja, hän olisi pelannut enemmän, tai hän on tosi hyvä pelaaja, että mitä hänen kanssaan on harjoituksessakin samaan aikaan ollut, niin on kyllä näyttänyt, että ihan niin kuin oikeakainen mies saatiin tähän, että jos oltaisiin topparitassa tarvittu enemmänkin, niin paremmasti olisi. Äsken nähtiin Werner Uimosen laukaus muuten. Tässä on Matti Saari paitsi, jossa Werner Uimonen oli tuo, joka laukoi tuossa äskeisessä vapaavuotkutilanteessa pallon kohti etunurkkaa, mutta sen Elias Peltonen vangitsi varmasti, vaikka nyt hassumpi laukaus ollutkaan. Ja sitten tulee ambulanssin hakeen Kostiaisen, että ajattelin tuossa itse asiassa äsken, kun kuului hälytysajoneuvon ääni, että voiko se olla tänne tulossa. Nyt aukeaa ihan puolihuolimattomasti paikka. Kyllä siellä on swipe tekopaikassa samaan aikaan, kun tämä ambulanssi itsekin tässä katselee. Mutta ohi hän tästä laukoo ja Unitedin maali säilyy edelleen koskemattomana. Vakuuttavasti United on näissä kahdessa viime kärkiottelussa esiintynyt. Jos ajatellaan, että vastassa on ollut kaksi kärkipaan joukkuetta ja yhteismaali tällä hetkellä meikäläisille 7-0. Aikamoista. Ei, tämä on näyttänyt just sitä, että mikä tämän joukkueen taso. Tämä on siis meidän IJ-Torjantan sarjan kaksi parasta joukkuetta ja tässä upean syksyn aikana nähdään, että kumpi ottaa sen. Joo, tässä nyt hirveästi keuli, jos tässä vaiheessa sanoo, että noususta kakkoseen taistelevat pallojonot ja Tampereen Unitedin. Mielestäni se on niin nyt osoitettu, sekä ei ainoastaan tämän nouraan voitettu nämä paikassat, vaan myös palloirot on voittanut. Yhtä lukuun ottamatta kaikki on tällä kohdalla. Niin, nimenomaan näissä vastakannattaisissa TPT ja Ilveskissat. Eikä jos se sarjataulukko on 6-6-0-0 neljän kärkijoukkueen osalta, niin kyllä se antaa vahvaa osviittaa siitä. Sitten pääsee Uimonen laukaisupaikkaa, laukaussuunta tuohi, ja siinä tilanteessa ilmeisesti on tämän kombinaatiopelin seurauksena paitsi. Uimonen ehtii hiukan sen linjan väärälle puolelle. Ja reilut uploadit antaa muuten kotiyleisö. Hieno nähdä urheiluhenkiset aplodit Roope Kostiaiselle, joka nostetaan siellä paareille tällä hetkellä tuolla. On aina ikäviä juttuja, loukkaantumista, tai kenellekään todellakaan toivoisi. Että
näitä on omallekin joukkueelle nähty niin paljon viime vuosina, että sitä aina toivoo, että kaikkien pojalle kestää 90 minuuttia. Niin. Kun miestä paarella viedään, niin kyllähän sinne mieleen tulee, että hyvin lähellä on sellainen tilanne, että hänen kautensa jopa saattaa olla ohi tässä. Tässä ei nyt maalalla mitään pidä seinällä. Toivotaan, että mies on pelikunnossa heti tauon jälkeen, mutta eihän tuo nyt hyvältä näytä. Sitten Valkeeniemi, joka on ihan pirteen muuten ollut, saa laitettua hyvän keskityksen sisään ja siinä on pakotettu Werneri Uimonen ohjaamaan pallon yli päätyrajan. TPT toinen kulmapotku, kulma antaa numero 18. Nyt on Lari Hakanen jo kulman jälkeen pallossa. Aldari löytyy tätä takalla, loistava pyssy ylärimaan ja liputettiin maaliksi, kyllä. Nyt voi kyllä sanoa, että ei kyllä ollut lähelläkään maali. Minä en osaa sanoa. Musta näytti, että se pomppasi vähintäänkin rajalla. Aldarain joka tapauksessa aivan suunnaton pyssy tuon vastapalloon. Ei siinä ole Juuso Auisella paljonkaan tehtävää, vaikka se tulee tuolta 25 metristä hyvinkin. Se suuntautuu ihan tonne ristikkoon. Kyllä nyt vaan hyväksytään, Mika, se, että se pomppaa maaliviivan väärällä puolella meidän miestä katsoen. Tämä on toinen tämmöinen tilanne, joka tällä kaudella tuomitaan meitä vastaan. Tästä katsottuna näytti, että jos on ollut, mutta todennäköisesti on äärettömän väärässä, kun seuraavan kerran katselee. Siellä linjamies katsotaan aika hyvin oli sitä näkemässä ja epäröimättä sen liputtiota. Uskoa, että olisi ollut huono näköhavainto, kun niin räväkästi nousi. Joo, aivan. Siis 3-1. Yksi upeimmista maalista, mitä Pyynikillä on nähty tässä. Ehdottomasti näin, kyllä hänellä on loistava laukaus, kerta kaikkiaan on, että nyt se sitten osui. Mitäs meillä on kellossa? Ihmin, kun se voi osua. Joo, United johtaa 3-1 peliä, vajaa 10 jäljellä, eli toista puolella on oikeastaan jo 39 menty, mutta kun tuosta lisäaikaa varmaan tulee jonkun verran tuosta Kostiaisen loukkaantumista, niin sanoisin, että semmoinen 9 minuuttia noin kaikkinensa tässä tullaan vielä pelaamaan. Tosin tuli Ruuskalle pieni virhe, että yritti pudottaa omalle ja jäi TPT, että saa se vielä koppu kirjaa. Peittämässä Tuomas Alanen pallossa. Ruuska uudestaan jatkamassa. Alanen katkoo tämän keskityksen, siellä oli Paajanen noussut boksiin. Joni Valkeeniemi. Ja samalla tuli tieto tuolta taustajoukolta, että ottelun jälkeen luvassa Mikko Mäkelän ja Riku Oraksen haastattelut. Eli mielenkiintoista juttukumppania on Tarmolle tuohon pelin jälkeen jälleen metsästetty. Eli kannattaa jäädä kuulolle myös tässä itse ottelun tauottua. Ja varmasti myös Tarmo ja Väki asiantuntevan tyylinsä niin tämän ottelun myös niputtavat. Joo, TPT on saanut ihan tämmöistä hyvä loppukirja, kun sitten Matti Saari jälleen. Matti Saari jälleen karkaamassa kuusisto ehdellä jalalla pärjää. Saari jälleen syöttää, Oras taistelee siitä melkein itselleen laukaisupaikan, mutta siinä pystyy numero 31 tuolta puolustuksesta, eli Basmakov tosiaan suojaamaan sen verran, että nousiko siinä kortti sitten vielä Orakselle tuohon maalivahtiin Peltoseen törmäämisestä. Hän pikkusen siinä polvillaan osuu Peltoseen. Totta kai sitä palloa tavoittelee. Niin, ja se toisenpäin Tuomion kanssa, missä se tosiaan sai kortin. Kyllä. Niin oli sillä sanomassa, että TPT on ihan ryhdikkäästi, kun tuon maalissa Sami Virta ja yrittää minun toimittaa palloa boksiin. Että tietysti meillä aukeaa just tämän tyyppisiä vastahyökkäysmahdollisuuksia näistä. Joo, Saari olisi siinä ehkä voinut pikkasen syömälle vielä ajaa tuonne kohti päätyä ennen kuin hän lähti puolenvaihtoa hakemaan. Toki se melkein Orakselle tuli. Aldarraji sitten hyökkäyksen kärkänä siellä pyörittelee Unitedin puolustus tällä hetkellä. Niskalan keskitys alasen päähän. Jo ihan parasta TPT, että tässä ottelussa on nähty tässä viime minuutteina tuon 3-1 kavennuksen jälkeen. Joo, se on jännä homma. Tietysti sen mukaan lukien myös. Jännä homma aina, kuinka maalit muuttaa ottelun. Ottelun kurkoitassa on selkeä, että niinku tammussa jokainen tietää ei niinku, että nyt pelataan järkevästi oman pään kautta, ettei niinku oteta mitään loppupaniikkeja tähän. Silloin se nyt totta kai toiset saa virtaa niinku omaan tekemiseen ja sen nostavat niinku voimakkaasti, haluavat tähän totta kai tulla vielä mukaan. Mutta nyt Saari voittaa kuitenkin rajaheiton tuolta ihan oikeasta päästä kenttää. Siinä ei Lari Hakanen pystynyt, ei ollut Lari Hakanen anteeksi, vaan Olli Kuusisto tilanteessa häntä vastassa pystynyt sitä pitämään kentällä. Savinainen. Se on tässä kohtaa pelin on todella raskaita metriä omaan päähän juosta, kun kauhean halu mennä tekemään toiseen päähän maalia. Että
voittaako Oras tämän pallon Kuusistoa vastaan, ei aivan voita Kuusisto. Pystyy purkamaan se aina tänne Lauinille saakka. Lauini ei tällä akrobaattisella yrityksellä saa kuitenkaan palloa otettua haltuunsa. Ja lähtee sitten toki innoissaan hakemaan palloa, koska TPT:n kannalta tässä ottelussa on jo erittäin suuri kiire. United johtaa 3-1. Joo, 88 minuuttia kellossa. 3 pistettä erittäin lähellä. Joo, dominantti ensimmäinen jakso, toinen jakso tasainen, jossa molemmat on tehnyt yhden äärimmäisen upean kappaleen maaleja. Että kaiken kaikkiaan tämänhetkiset numerot melko oikeutat. Kyllä, juuri näin. Aldari on tällä hetkellä suorastaan hurmoksellisessa vireessä. Hän on nyt kaikkialla kentällä tuon ylänurkkapomminsa jälkeen. Joo, hän nousi tonne niin kuin mukaan hyökkäys, siis niin kuin sillä hän pysyvästi tonne hyökkäyspäähän, ettei hän sen tämän topparin paikalle juokse niin kuin ympäri kenttää. Ei, mutta tarkoitan tähän sivusuunnassakin, hän liikkuu hyvin, hyvin paljon. Väräytti kyllä reveä hymy, kun Arolan Juha antoi jotain palautetta tuossa, että huumorimiehiä selvästi. Että Aldaray kopauttaa sitten huumorimiehenä vähän Popovitsia takapäin. Popovitsia, tää ei naurata. Aavistuksen verran siinä jotain suukopua saadaan Koljosen, Popovitsin ja Aldarajin välille, mutta eipä sen kummempia. Ruuska pelaa sitten Savinaiselle. Niin suoraan takapäin, niin kuin tommonen turhautuneen pelaa erikä, niin se aina vähän niin kuin sitten aiheuttaa vastareaktion. Ehkä se, se Juha Arolan huuto ei sitten niin paljon naurattanut kuitenkaan. Se voi olla juurikin näin. Että Koljosen purku. Aika lailla 90 alkaa olla täynnä. Ja mikäs vihellys nyt sitten kuultiin? Jostakin syystä meidän turvallisuusmies konsultoi linjatuomaria. Joo, nyt on kyllä. Olisikohan siinä joku, että peli pitää keskeyttää ambulanssin poistumisajaksi vai mikä ihme tässä on? Jotain ihmeellistä. Miksi peli pitäisi keskeyttää ambulanssin poistumisen vuoksi? Kyllä tuonne ambulanssin suuntaan tässä viittilöidään tällä hetkellä. Olisikohan se niin, että jonkun ihmen määräysten vuoksi tuon auton on mentävä kentän läpi, vai mitä ihmettä? Helikopteri ilmeisesti tulee. Aha, okei, eli paikalle on tulossa lääkintähelikopteri. Aika moista. Antaa kyllä todella pahan kuvan siitä, että mitä pelaajalle on tapahtunut. Joo, kyllä, no siis sehän tämän selittää, että tämä kenttä tietysti pitää siksi aikaa tyhjentää. Tässä jää muutama minuutti pelaamatta samalla, kun sitä helikopteria nyt sitten odotellaan. Ja kyllä pysäyttävä tilanne kerta kaikkiaan. Joo, on. Olisipa mielenkiintoista saada jotain tietoa Kostiaisen tilasta. Toivottavasti hänellä ei mitään sen suurempaa hätää ole. Onkohan näin, että hänet täytyy saman tien saada operoitavaksi tuo jalka sitten johonkin? Keskeytetään hetkellisesti lääkintähelikopterin saapuessa paikalla. Kun jotenkin kuvittiin, että Remastion tässä olisi vääntynyt nilkka tai polvi, ettei mitään sen suurisempi, mutta se, jotain on särkynyt sieltä jalasta nyt sitten pahemmin. Siellä on lääkintäalan ammattilaiset todennut, että tilanne on se, että tarvitaan tänne helikopteriin, niin kyllä hiljaiseksi vetää, että toivotaan vaan ajatukset siellä, että kaikki menee hyvin. Niin. Ja tämä onkin jännä selostaa tilanne. Tuntuisi siltä, että se helikopteri nyt on tähän kohta laskeutumassa, koska kuuluu sellainen roottorin pärinän ääni. Kaiken kuvittelin nähneeni alasarjassa, mutta nyt ensimmäistä kertaa kesken ottelua tulee helikopteri. Joo, on tämä ensimmäinen kerta itsellekin. Kyllä niinku. Kyllä se nyt on sitten. Siinä lentää rouhe. Mainosaidat. Samalla kun Roope Kostiaista epäonnekkaasti Auviseen törmännyt Roope Kostiaista nyt sitten kohta lähdetään tuosta helikopterin kyydellä viemään, niin Mika, vedetään tätä ottelua nyt tässä vaiheessa yhteen, niin voidaan antaa sitten puheenvuoro heti taiston tauottua Tarmolle ja Bagille. Sun näkökulmasta, mikä tämän ottelun on Unitedin hyväksi ennen kaikkea ratkaissut? Ja Unitedin ensimmäisellä jaksolla niin kun
siis lähti tappamaan peliä heti alusta. Se oli niin korkean energistä pelaamista. Siis se oli kauden laadukkainta Tamujärva-palloa oikeastaan täällä Pyynikillä. Se oli niin päättäväistä. Maalille mentiin, luotiin maalipaikkoja, puolipaikkoja aivan solekenaan. Ja tää toisella jaksolla ei ole sitten niin kuin samaan päästy, ja mikä aivan niin kuin luonnollista onkin, mutta ei TPT oikeastaan tätä yhtä ihmemaalia lukunottu, mutta ei juurikaan mitään luonut. Että kokonaislukemat oikeastaan aika lailla ansaitusti tällä hetkellä 3-1. Tamu on näyttänyt toiseksi paremmuutensa. Enkä nyt usko, että tämähän on semmoinen tien, mikä ei ole vaikea mennä pelaajien kentälle takaisin, että sehän ei joku muutama minuutti, että saa nähdä, että vieläkö siellä sitten niin kuin jotakin ihan pelillisesti tapahtuu, mutta Tamulle toistaiseksi ansaittu voitto, ja ansaittu voitto olisi tulossa, ja sitä kautta niin kuin ne edelleen äärimmäisen kutkuttavat asetelmat tuonne syksyä kohti. Kyllä, ja Jyrätistä tosiaan 2 maalia tehnyt Tuomas Lehti varmasti voidaan nostaa erityisenä onnistujana esiin. Puolustuslinjaa kuumeesta nippanäppä toipunut Eetu Rahkola on jälleen johtanut fantastisella tavalla. Saaren Matti on dominoinut omaa laitaansa oikeastaan aivan suvereenisti. Riku Oras maali ja muutenkin hyvä pelin pyörittämistä. Sasa Popovic on ollut pelissä mielestäni mukana paremmin kuin pitkään aikaan. Oikeastaan sen Popovicin loistavan härmä vieras esiintymisen jälkeen tämä on minun mielestäni parasta Sasa Popovicia, mitä ollaan nähty. On kyllä vakava ilmeisiä nuoria miehiä 30 tuossa sivurajalla. Että no on kyllä. Tämmöistähän ei kukaan haluaisi nähdä. Joo, se on ei. Ihan päivänselvä asia. Että en tiedä, minkä takia tässä nyt ei sitten mitään sen enempää tapahdu. Ja se tässä nyt on vielä ikävintä, että niin kun ihminen, jota sattuu, niin joudutaan kuljettamaan tässä niin kun 360 ihmisen silmien edessä tonne niin kuin sairasautosta tuonne helikopteriin, että joo. United joka tapauksessa nousee sarjataulukossa nyt, vaikka tämä vakava loukkaantuminen kieltämättä vähän tätä iloa voitosta viekin, eli se tämä riemusta kehtaa hihkua, niin United nousee sarjataulukossa 3 pisteen päähän palloiiroista. Palloiirot on 30 pisteessä, Unitedilla tulee tämän ottelun jälkeen olemaan 27 pistettä tilillään. Ja Ilves-kissat sitten kolmantena 24, ja TPT jää edelleenkin pitämään tuota 4. sijaa hallussa 21 pisteellä. Samaan aikaan sitten vielä uudestaan tuonne TPT:n huoltohenkilökuntaa juoksee tuonne ambulanssiin. Siis Kostiasta ei edelleenkään ole siirretty sieltä mihinkään. En ole alan asiantuntija, mutta voiko olla niin, että ne on itse asiassa tuotu henkilökuntaa Kostiasta varten, eikä häntä ollakaan siirtämässä tällä helikopterilla mihinkään. Niin, pitää sanoa, että kyllä ei ekspertiisi riitä sanomaan asiaan mitään. Että se muuten ei saattaa itse asiassa olla se todennäköisempi vaihtoehto, että siinä kävi nimenomaan niin, että koska ambulanssissahan ei ole lääkäri, että sitten ne ennätettiin lääkärin opeta paikalle, eikä niin, että häntä on tarjotus siirtää. Että joo, ja toki tuohon nyt on tosi vaikea arvioida, että kauanko tämä katko tässä ottelussa kestää. Joo, siis mitään tietoa siitä ei meillä tällä hetkellä voikaan olla. Yleisö täällä on nähdäkseni niin pysynyt edelleen aika hyvin Pyynikin lehtereillä, vaikka ottelu nyt sinänsä tuntuisi jo ratkenneen, eikä sitä ole jäljellä enää monta minuuttia sen jälkeen, kun tämä tilanne tästä selkiytyy. En tiedä, niin esittääkö tuomari siellä, että peli vihellettäisiin päättyneeksi. Kyllä, juurikin juuri näin. Molemmille joukkueille sopii, että ottelu ei olin juuri alkamassa sulta kysyä, että olisiko näin mahdollista menetellä. Ja nähtävästi on, koska näin menetellään. Eli ainoa oikea vaihtoehto oikeastaan ei tuommoinen järjettävä. On toki. Niinku on toki. United ottaa
hienon 3-1 voiton, jota nyt tietenkin tämä erittäin vakavan näköinen tilanne tässä hiukan varjostaa. Unitedille 3 pistettä kuitenkin hyvän, solidin, ensimmäisellä puolella erittäin hyvän esityksen jälkeen. 3-1 voitto, tasoerot TPT oli varsinkin ensimmäisellä jaksolla aika suuri. Joo, kyllä, että tätä. Unitedin voittoon. Sanotaan näin, että ilman tätä rohkautumista tällaiset juhlatunnelmat sekoittamista nyt on vähän järkytys päällimmäisenä mielessä, että, mutta nyt ampumassa lähtee nähtävästi liikkeelle, että eiköhän täällä akuutein kriisi ole ehkä sitten toivottavasti ohi.